Tervetuloa Menestystä etsimään. Mä oon Antti Pietilä ja tänään puhutaan siitä, miten viihdeteollisuuden tähdenteko-opit voidaan soveltaa tavalliseen yritykseen. Mulla on mukana keskustelu Marko Alanko. Marko on kirjoittanut kirjan, joka on juuri menossa painoon ja nyt tällä hetkellä jo ennakkotilattavissa 12.11. Alkaa varsinainen julkaisu. Puhutaan siitä vähän myöhemmin, mutta tämä kirja, Freestyler-kirja, tulee liittymään tähän meidän keskusteluun syvästi. Tervetuloa showhun, Marko. Hei, kiitoksia. Tosi kunnia ja hieno päästä mukaan tähän sun lähetykseen ja käydä vähän keskustelua erilaisilta näkökannoilta myös tämän PR:n ja markkinoinnin ja tuotteistuksen asioita tässä teidän alalla. Lähdetään liikkeelle. Hei, puhutaan ihan lyhyesti ensin kirjasta. Sulla on tulossa siis kirja nimeltä Freestyler, voittava viestintä ja markkinointi. Eli miten viihdeteollisuuden ideasta tehdään ilmiöitä sovellettuna, voisi sanoa, että mihin tahansa markkinointi ja viestintä tarpeeseen. Joo, eli käytännössä on siis julkaisemassa tuota kirjaa ja on tehnyt sen yhteistyössä Susanna Ruuhilahden kanssa, joka on tehnyt 30 teosta tässä jo aikaisemmin, ja en olisi itse pystynyt tietysti tämmöistä urakkaa yksin vetämään. Helpotti paljon asioita ja tehnyt paljon tähän sisältöä, ja ollaan sitten yhdessä summattu tätä asiaa, ja sattumalta kohdattiin sitten yhdessä haastattelussa, missä hän haastatteli mua yhden taiteilijan kirjaan ja siitä, mitä on siinä sen matkan aikana tapahtunut, ja siinä samassa sessiossa sitten, kun juotiin loppukahveja, niin käytiin vähän läpi tätä omaa taustaa ja kokemuksia, ja hänelläkin on paljon taustaa sitten viihdeteollisuudesta, ja löydettiin aika paljon yhtymäkohtia, ja sitten ruvettiin myös miettimään sitä, että tässä viihdeteollisuus on erittäin näkyvää ihan globaalisti, mutta euromääräisesti ei välttämättä sen tasosta kuin monet bisnekset, eli näyttää paljon suuremmalta, mitä oikeasti on. Ja tosiaan itsellä on sitten tämmöinen reilu 30 vuoden kokemus erilaisista rooleista, festarijärjestelyistä sitten talenttien rakentamiseen PK-yrityksissä ja sitten monikansallisessa yhtiössä. Ja oikeastaan siinä myllyssä, kun on käynyt sen läpi, niin siellä on määrättyjä asioita, mitä aina siellä pohjalla niin kuin periaatteessa tehdään, mutta niitä ei oikein niin kuin kukaan, mä en ole ainakaan niin kuin mistään lukenut, että yleensä aina kun on ollut joku kirja, niin se keskittyy sitten siihen tähteen ja miten se tähti on syntynyt ja niin edelleen, mutta sitten se aika merkittävä tieto, hiljainen tieto sieltä taustalta jätetään aina niin kuin kertomatta, ja mua tietysti sitten markkinointialan ihmisenä kiinnostaa niin kuin se, että mitä siellä oikeasti on tapahtunut ja niin edelleen, ja näistä kokemuksista nyt sitten ollaan summattu tämmöinen kirja, ja tässä viimeiset 3 vuotta ollaan tehty erilaista konsultointia ja eri kokoisille yrityksille. Ja itse asiassa noita oppeja on sitten niin kuin lähtenyt ehdottaa ja viemään asiakkaille. Ja ne on vaan sitten paisunut koko ajan kuin pulla. Ja koko ajan tämä on ollut semmoista learning by doing, myös tämä tekeminen. Eli sä oot oppinut asiakkaalta jotain ja sitten sä oot pystynyt antamaan asiakkaalle ja sitten taas uudelle asiakkaalle. On käyty keskusteltu läpi, että tuolla alalla tehdään noin ja tällä alalla tehdään näin ja saadaanko me jotain aikaiseksi. Mä vertaisin tätä siis sille, että me oikeastaan puhutaan siitä kontekstista, että miten tehdään uudesta tuotteesta, palveluksesta, yrityksestä, uudelle alueelle menosta tai whatnot, niin kuin miten tehdään menestys. Ja ehkä vähän sama kuin viihdepuolella, niin lähdetään hakemaan. Kuitenkin planning pitää olla sellainen, että päästään niin kuin isosti menestymään, mutta niin kuin me tiedetään startupeista, me tiedetään suurten yritysten tuotelanseroksista, niin success rate ei ole kauhean korkea, mutta sitä kompensoidaan nimenomaan sillä, että se plani on rakennettu niin, että jos menestytään, niin sitten rahaa tulee ovista ikkunoista, koska muuten siinä ei ole järkeä. Eli oikeastaan nyt, kun me käydään tätä prosessia läpi, niin mä yritän ainakin ohjata tätä enemmän sinne, että kun haetaan kuuta taivaalta kuin siihen, että haetaan niin kuin, mahdollisuutta soittaa siinä kulmakapakan iltabändissä, joka on niin kuin, siihen pääsee melko varmasti ja melko helposti, mutta siitä ei myöskään ole niin kuin, tosi vaikea enää niin kuin, nousta tähdeksi. Joo. Tai niitäkin on, mutta
No ehkä siinä on niitä perusteita, jos lähdetään miettimään niin kuin ihan startup-maailmasta. Jonkin verran ollut jossain vaiheessa hakemassa myös rahoitusta, ei ihan startup-yritykselle, mutta sinne kakkos-kolmosvaiheeseen. Ja oikeastaan mua on yllättänyt, ja ainahan on erilaisia keissejä ja niin edelleen, mutta mua on yllättänyt se, että käytännössä PR ja markkinointi ohitetaan aina semmoisella, että joo, että sinne pitää nyt joku budjetti laittaa ja siihen pitää hakea. Mutta ei oikeastaan sit, niinku on ne sit rahoittajia tai mitä tahansa, niin oikeastaan ei ole mitään semmoista vaatimusta, että onko se niinku oikeasti järkevä ja onko sitä mietitty. Mm. Et se osa-alue käsitellään tavallaan jonkinlaisena vaan niinku hukkaan heitettynä rahana. Ja tuossa vähän aikaisemmin, kun taustalla sun kanssa juteltiin, niin jonkinlainen, meillä on se ajattelumalli syvällä siellä pohjassa se, että me ollaan valmiit niin kuin investoimaan älyttömästi siihen itse härpäkkeeseen tai teknologiaan tai muuhun, mutta sitten kun meidän pitäisi sitten niin kuin kertoa siitä ulkopuolelle ja jollekin toiselle ihmiselle ja vielä maustaa ja laittaa kirsikat ja olla isompi kuin maailma on ja niin edelleen, niin sitten meidän talousjohtajat on meidän selän takana ja nyt on 500 euroa, me ollaan miljoonan kone investoitu ja 500 euroa nyt pitäisi laittaa tämmöiseen humbugiin. Niin jonkinlainen ajattelumallin vääristymä meillä vähän siinä on, mikä vaikuttaa, ainakin mitä nyt itse oppinut tässä, niin aika monessa eri alassa niin kuin mun mielestä jarruttavasti siihen niin kuin intoon ja paloon ja miten viedä sitä asiaa eteenpäin, mikä usein viihdeteollisuudessa, totta kai se lähtee sieltä tuotteesta, että sä innostut, on se sitten henkilö tai tehdään elokuvaa tai kirjaa tai jotain, jollain on siellä pohjalla se palo, että vau, toi on hyvä juttu ja mä tykkään siitä, sehän lähtee ekana itse siitä tekijästä. Mutta sama sitten, jos ajattelee niin kuin yritysmaailmaa, niin totta kai siellä pohjalla pitää olla ekana se palo, on se startup-yrittäjä, sitten yksi henkilö, viisi henkilöä tai whatever. Mutta sitten sen jälkeen mä oon niinku tavallaan niinku ajatellut sitä, että silloin kun kasvetaan sille ilmiötasolle, niin sä elät semmoisissa niinku rinkuloissa. Ja sitten sulla on ekana se sisärinkula, missä olet sä, jos olet se yrittäjä. Ja sitten sun pitäisi saada seuraava rinkula, että sä saat siihen ympärille rahoittajat ja sä pääset seuraavalle. Sitten sun pitäisi saada se seuraava rinkula ympärille, että sä saat innostuneita ihmisiä sun ympärille, jotka haluaa viedä sitä sun viestiä sun kanssa yhdessä eteenpäin. Ja sen jälkeen syntyy se seuraava rinkula ja seuraava, ja se menee määrätylle tasolle sitten se rinkula siinä matkan aikana. Se on niinku käytännössä semmoinen lyhyt piirros ilmiön syntymisestä. Eli se tiimi, totta kai eli se alkuperäinen, uskotko sä siihen sun tekemiseen? Eli monta kertaa törmännyt myyjään, joka tulee, joka katselee sitten jalkoihin ja kattoo, ja sitten kun sä kysyt siltä, no onko tämä nyt hyvä tuote, ja onhan se sinne päin ja muuta, eli sehän ei usko itsekäs siihen, niin uskoko sä siihen? Joo. Että täytyyhän sun olla vakuuttava sit siinä asiassa, mitä sä viet eteenpäin. Mm. Mä puhuisin tuosta yleisönä. Joo. Ja ehkä se yleisökäsite on, niin kuin, on siinä suhteessa hyvä, mutta markkinoinnissa me ajatellaan liian usein sitä, vain silmäpareina, satunnaisina suhteina ja loppuluvussa kuitenkin, jotta joku ostaisi, niin hänen pitää seurata jonkun aikaa meidän tekemistä. Toisaalta mä näkisin niin kuin tuon lähestymistä, vaan jos puhutaan vähän aikaa siitä ihan voisi sanoa perusajatteluvirheestä, niin markkinointi-investointiahan ei ole koskaan voinut tai pääsääntöisesti koskaan on voinut aktivoida taseessa, jonka takia se on kulu eikä investointi, kun taas tuotekehitysinvestoinnin on voinut aktivoida. Siihen on voinut saada rahoitusta Tekesiltä tai Business Finlandilta nykyisin, kun taas markkinoinnin suunnitteluun on saanut, mutta markkinoinnin tekemiseen ei ole saanut. Ja täällä on monia tällaisia syitä, minkä takia niin kuin helposti me nähdään, että niin kuin markkinointimyynti on sellainen, joka on kuluerä. Ja kun se on kuluerä, niin me yritetään saada se tulo myöskin niin kuin hyvin lähellä ajallisesti samaan. Tai niin kuin myynti me nähdään, että me pystytään jollain lailla niin kuin konkreettisesti mittaamaan tai ainakin ymmärtämään, vaikka me vielä kyettäisiin mittaamaan ja arvaamaan niitä konversioasteita. Markkinoinnissa näihin päiviin asti niin on ollut aika mystistä, että sä oot heittänyt niin kuin 10 000 johonkin ja
sitten ehkä liikevaihto on noussut jossain. Ja tätähän se kuluttajatuotteessa on, että sulla on jakeluketjut, sulla on jälleenmyyjiä ja muita, sä et tiedä, että jos sä paat lehteen mainoksen, niin sä kuulet kuukauden kuluttua, saat uusintatilauksen sieltä tukkuliikkeestä. Sä et tiennyt, että oliko sillä mainonnalla oikeasti yhtään mitään merkitystä siihen, että saat sen uusintatilauksen, koska siellä on muutamat varastot välissä, kyllä, joissa menee. Mutta tänä päivänä digitaalismaailmassa, niin parhaimmillaan myös SaaS-bisneksessä päästään siihen, että sä pystyt niinku trackkaan sen joka klikin ja sä ymmärrät, että okei, mä sain tämän asiakkaan siitä 3 viikkoa sitten pyörineestä LinkedIn-mainonnasta tai siitä somepostauksesta tai whatnot. Se meni tolle ländärille, se latasi ton oppaan, sitten se oli, sai noin sähköpostit, sitten se otti trialia ja niin poispäin. Ja sä pystyt laskemaan sieltä näitä konversioprosentteja ja pikkuhiljaa, jos sulla on jollalla hallittava se asiakkaasta saatava tuotto, eli se, että sulla ei ole hirveätä hintaspreadiä eri tuotteiden tai hinnoittelun välillä, niin sä pystyt laskemaan sen, että okei, uusi asiakas on mulle 2 000 arvoinen ja mä joudun maksaa siitä keskimäärin 500 € esimerkiksi. Niin sit sä oot yhtäkkiä päässyt semmoisen niin kutsuttuun license to print money -vaiheeseen, joka markkinoinnissa mä oon nähnyt yrityksiä, jotka hyppää, meillä on tässäkin showssa ollut muutama mukana, jotka pystyy hyppää todella nopeasti, todella isoon budjettiin. Siis silleen, että pikkufirma voi hypätä niin kuin 1 000 000 vuosi mainosbudjettiin niin kuin parissa vuodessa. Silloin kun sä pystyt näyttämään, että hei, mä paan euroa, mä saan 2 takaisin. Mutta tuossa tulee sitten, että mä oon sun kanssa niin kuin siinä vähän haastan sua, että kyllä se tänäkin päivänä edelleen, että vaikka tehdään erilaisia asiakaspolkuja, mitä pystytään mittaamaan, niin ei pystytä välttämättä sanoon, että mistä syystä se asiakas on tullut siihen polkuun kiinni. Että onko se asiakas tullut siitä mainoksesta, ja niin kuin me käytetään termiä oma ostettu ansaittu media, jotka on jo niin kuin älyttömän laajoja käsitteitä hallita ja tehdä sisältöä ja tehdä yhtenäistä siitä, ja että se tukee sitä sun kampanjaa. Koska sun asiakashan voi tulla sun polkuun siitä, että mä kerron jossain mun LinkedIn-postauksessa, että mä oon nyt käynyt tämmöisessä jutussa ja se on niin kuin hyvä juttu. Ja sulla näkyy vaan siellä, että siellä on tapahtunut klikki ja samaan aikaan sulla on sattunut olemaan vaikka Google-mainos, mutta se asiakas on tullutkin siitä mun klikistä, mun suosituksesta, joka on käytännössä sulle ansaittua mediaa, koska mä oon suositellut sua siinä. Ja se oikeastaan, mistä mä niin kun, ja mitä toi kirja käsittelee, niin mä käyn sitä läpi, sitä, että sekin on klisee, että kun asiakas tulee, tee mulle tarina, se ei mene niin, vaan tarina tavallaan syntyy. Se, suomalaisethan, jos puhutaan nyt Suomesta, rakastaa sitä vieläkin Irvin meininkiä, että sä oot siellä pohjamudissa ja alkoholisoitunut ja niin edelleen, ja sitten siitä syntyy se iso tarina, kun sä menestyt ja sä menet ylös alas ja niin edelleen. Tavallaan vähän tuommoista niin kuin vähän samanlaista, oot sä niin kuin, ehkä nyt alkoholinotto on jo niin kuin out niin kuin siinä suhteessa, mutta että haetaan sitä näkyvyyttä, saa helpommin se yrittäjä, joka on käynyt siellä pohjamudissa ja ollut jossain siellä ja nyt on yrittäjänä lähtee tekemään, niin siinä on helpompi samaistua ja siitä on helppo kertoa tarinaa eteenpäin, että se onnistui, joo, siinä ja pääsi. Ja silloin siihen syntyy semmoinen läpinäkyvä kupla siihen ympärille ja se tulee niin kuin tavallaan uskottavammaksi se juttu ja se vie sitä sitten niin kuin eteenpäin. Mutta että siihenkin juuri tähän, että sä semmoiseen pääset, niin siihen pystyy vaikuttamaan, sitä pystyy miettimään, sitä pystyy tekemään ja niin edelleen. Mutta sen mitattavuus on valitettava, se on niin kuin älyttömän vaikeeta. Mutta kun kaikki yritykset tarvii sitä, on se softafirma tai viihdeteollisuus tai mikä tahansa. Joo, siis oikeastaan, jotta et ymmärrä väärin, niin mä näen toisaalta tämän digitaalisen, että me siirrytään siitä täysin mittaamattomasta, että sä laitat niin kuin 10 000 johonkin ja jotain ehkä tapahtuu. Kyllä. Se vanha maailma, massamainoinen maailma tähän digitaaliseen, jossa sä voit periaatteessa mitata, niin todellisuus on jossain siinä välissä. Ja ehkä mä hakisin niin kuin sitä, että jos otetaan viihdeteollisuuden puolella joku levyyhtiön AR, niin hän on tavallaan on musiikkiteollisuuden venture capitalist, pääomasijoittaja, joka katsoo, että okei, sulla tulee sopiva deal flow, eli sulla kävelee artisteja sisään, jolla on hyvin niin kuin persona ja
musiikki ja niin poispäin on niin kuin melko kunnossa. Ja hän päättää sit sijoittaa, tarjota siis levytyssopimusta tietylle joukolle, jotka hän uskoo, että on niin kuin, eikö niin A-tasoisia. Ja tämä on ihan sama kuin pääomasijoittajalle. Sulla kävelee niin kuin startuppeja ovesta sisään, jotka esittää planeja, ja sä katsot, että uskonko mä noihin kavereihin. Mä en usko tuohon planiin. Mutta mä uskon tuohon kaveriin, tai mä uskon tuohon pläniin, mutta mä tiedän, että se pläni tulee lentää, niin kun menee rikki muutaman kuukauden sisällä, jolloin mun täytyy uskoa siihen, että ne tulee selviytyä. Ja sama kun sä lähdet investoimaan artistiin, niin sun pitää uskoa siihen, että se artisti pystyy jollain lailla muuntautumaan tai soveltumaan. Silloin sulla pitää olla sitä visioa ja sitä tuntemusta ja tämmöistä, että sä menestyt niin kun siinä vaiheessa. Joo. Ja oikeastaan nyt tässä niin kun raksutaan samalla ajatusta niin kuin eteenpäin, niin nimenomaan sit se A, että R-hän miettii, katsoo sen taiteilijan kanssa sitä lähtötilannetta ja sen jälkeen sitten on niitä demoja ja muita ja niitä ruvetaan hioon, niin sen jälkeen se ohjaa sut jollekin tuottajalle. Mm. Ja käytännössähän olisi niin kuin ihan sama kuin sun startup-yritys, niin sittenhän sulla pitäisi olla siellä semmoinen ketju, että sä ohjaat nyt sitten jollekin tuottajalle sen vaiheen, joo, että se tarvii apua. Se, niin kuin, hänhän tekee sen, mutta okei, sä tarvit tossa. Sitten me ehkä tarvittaisiin ton tyylinen valokuvaaja ja se ottaa, joo, taas yhden asiantuntijan, joo, niin kuin nyt ajatellaan tässä ääneen. Näinhän se, joo, prosessi menee siinä. Mutta eikö se ole aika lailla sitten kuitenkin, että sit kun sä oot niin kuin startup-yrittäjä, niin sit sä vähän verkostoidut tässä ja onko siinä sitten semmoista niin kuin verkkoa sun ympärillä? Niin startup-puolella se toimii silleen eri lailla, että useimmiten sulla, sä et ole kenenkään tallissa, saat rahoituksia sieltä täältä ja saat niiltä vinkkejä. Ja, mutta se niin kun toimii kylmemmin kuin levyyhtiöpuolella. Levyyhtiöpuolella niin se AR miettii, että no miten mä saan tälle, se huolehtii siitä investoinnista, se kehittää. Se on niin oikeastaan kiinteistökehittäjä tai artistikehittäjä. Mutta sijoittaja on taas niin kuin VC, niin on enemmän, se lyö niin kuin, se on vedonlyöjä. Joka lyö rahaa siihen, mutta se ei niin kuin hirveästi yritä vaikuttaa silloin siihen. Niitä oppeja on hyvä myös niin kuin tavallaan miettiä toisista teollisuuksista, että miten viedä toi, niin kuin tässä mun kirjassa, kun mä käyn läpi juuri, niin mun mielestä on niin kuin hienoa oivaltaa erilaisia asioita ja miettiä niitä, ainakin laittaa ihmiset miettiä, että okei, no miten mä ehkä tosta teollisuudesta oppisin, mitä mä voisin tässä mun viedä eteenpäin. Joo. Ja edelleen niin kuin mä painotan sitä, että siinä ei ole niin kuin kahta kysymystä, että viihdeteollisuus osaa rakentaa ideasta ilmiöitä. Se on nyt kiteytetty tosi laaja käsite, mutta että jollakin on syntynyt idea ja kaikistahan ei tule niin kuin käydään läpi. Ihan sama kuin startup-maailman mitä tahansa, että epäonnistumisia tulee ja muuta. Mutta sitten, että jos siitä jollakin on jossain joku idea, se on nyt ihan sama, onko se toi kukkanen tai mitä tahansa. Ja sitten miksi tuosta, tämä on ihan yhtä vihreä kuin se toinen kukkanen tuossa. Ja jostain syystä tämä on nyt kaikkien lehtien kannessa ja koko maapallo puhuu siitä. Ja mikä se polku siinä on ollut, että juuri siitä kukkasesta on tullut se. Ja niin kuin kirjassa mainitaan, niin se on lähtökohtaisesti, että siellä on varmasti tehty suunnitelmia ja muita, mutta sitten siellä on tullut niitä erilaisia sattumia. Mm. On vaan ollut oikeassa ohjelmassa toi kukkanen tässä sattumalta. Ja sitten osaksi joku siihen tarttuu. Että hei, tämä onkin tuossa ohjelmassa toi kukkanen. Nyt mä hyödynnänkin se tuossa seuraavassa paikassa ja niin edelleen. Hiukan palaan tässä takaisin. Analysoidaan se ero vielä loppuun, että tavallaan startup-maailmassa, yritysmaailmassa yrittäjällä tai yrittäjillä on vastuu siitä. Eli se ei ole siellä, sä et ole kenenkään tallissa. Et siinä on pikkasen eroa tuossa suhteessa, mutta mun mielestä se prosessi menee samalla lailla, jos nyt unohdetaan roolit. Et se, että yrittäjä valitsee sitten, niin kun, yrittäjän pitää löytää ne tuottajat sun muut siihen ympärille. Eli Markot ja Antit ja you know what not, siihen jeesaamaan sitä omaa menestystä ja pääomasijoittajilta ja hallituksen jäseniltä ja tällaisilta voi saada vinkkejä, mutta on vaan vinkkejä. Niin. Kun taas musiikkimaailmassa muusikot on usein niin nuoria ja kokemattomia ja niin poispäin, eli tavallaan siellä on niin kuin melkein pakko siihen, että ammattilainen huolehtii siitä tähden kehityksestä. Mutta tietysti niin vähän eri bisnesmalli, mutta kyllä. Sen verran siinä on tietysti nyt tapahtunut muutosta, niin kuin me tiedetään, on tullut digitaalisuus ja saadaan omia biisejä, kanavia ja kaikkea, mutta entistä enemmän
on tullut tarve sille, että kuka hoitaa sen sun PR:n niin edelleen, ja onko sillä connectioneita, ja onko sillä kuinka nopeasti se saa levitettyä sen, ja kuinka se pystyy sua jeesaan erilaisissa asioissa. Mutta ehkä mä vielä sekunniksi palaisin tuohon yrittäjyyteenkin, että jos sä olet niin kuin isos, niitäkään nyt ei ole enää musiikkiteollisuudessa paljon isoja yrityksiä, missä on A&R, paljon vähemmän kuin 10 vuotta sitten, niin sehän käyttää jonkun toisen rahaa, se ei ole sen omaa rahaa. Mm. Tavallaan se on nyt sitä, että sun työpaikka on siinä kiinni. Mutta yrittäjillähän on niin kuin lähtökohtaisesti, että vaikka sulla on sijoittajia ja kaikkea muuta, niin sähän joudut niin kuin ajattelemaan sen asian aina niin, että mullahan on tässä talot ja autot ja tämmöiset niin kuin kiinni, joka monimutkaistaa ja tekee sitä niin kuin vaikeammaksi, vie sitä riskin hallintaa, mikä on sitten helpompi, niin kuin, miten mä sanoisin, niin kuin levyyhtiö, jos ajatellaan, että monikansainen levyyhtiö, niin sähän nyt, sulla annetaan X-summa rahaa ja niin edelleen. Niin mä löydän sieltä vaan sen yhtenäisyyden siihen startuppiin, että käytännössä ne investorit on niitä A&R:iä. Ne on astetta ylempänä. Että jos siellä olisi myös sitä ajattelua vähän syvemmälle sitten niin kuin siihen, että mä oon investoimassa tämmöistä, että jo nyt mä oon oikeasti laittamassa, että jos ne olisi mun viimeiset rahat, niin laittaisinko mä sen tähän? Ja jos mä laittaisin, niin ketä mä tarvin tähän ympärille, että mä pystyn auttamaan tätä yrittäjää menestyyn? Jos mä hyppään tuossa sitten taas sinne, niin kun, että miksi markkinointia ei nähdä investointeen, niin tässä voisi toimia, siis niin kun, tai voi sanoa näin, että jos se kuluttajapuolella isossa yrityksessä lähdet tekemään uutta tuotetta, niin sä et ole välttämättä investoinut siihen tuotekehitykseen mielettömästi, mutta sä tiedät, että sun markkinoilla tulosille tuotteella maksaa sulle niin kun miljoonia tai kymmeniä miljoonia. Sä vaan tiedät, että jos sulla on se uusi pesuaine, niin se on se sun linjastossa 15 pesuaine siellä jossakin, niin sä tarvitset siihen aika paljon fyrkkaa tuodaksesi sen markkinoille. Ja jostain syystä startup-puolella tai PK-yrityspuolella puuttuu tämä samanlainen ajattelu, että siellä ei niinku varauduta siihen sotakassaan, mitä tulee siihen markkinointiin, että kuinka paljon me tarvitaan, että me saadaan niinku riittävä osuus, ja se ei ole mukana siellä investointisuunnitelmassa, mutta se voisi olla mukana siellä investointisuunnitelmassa, jos näin ajateltaisiin. No mä oikeastaan tuohon mä haluan sen korjata tai niinku tarkentaa juuri sen, että mä en ymmärrä sitä ajattelumallia, että miksi ajatellaan, että kuinka paljon mä tarvin rahaa, kun pitäisi, että mitä mä teen. Mitä mä teen, että tämä mun yritys tai tämä mun tuote, onko mä tarpeeksi, keksinkö mä niitä juttuja vai tarvitsen mä ympärille ihmisiä, jotka niitä tekee. Mä vertaan esimerkiksi tuossa kirjassa, niin mä käytän sitä niinku ajattelumallia siinä, että se on niinku aika ronski, mutta että ihminen on suhteellisen kekseliäs. Ja jos me mennään niin kuin ajatellaan vaikka niin kuin ideologiaa, että me keksitään joku softa, niin äkkiä on joku keksinyt, millä se hakkeroidaan. Eli aina, niin kuin aina puhutaan, että niin kuin rikolliset on astetta edempänä, että joku keksii siihen jonkun paremman systeemin ja miten se menee, niin juuri, että lähtee aika paljon tänä päivänä, totta kai on viihdeteollisuudessakin, on, että sitten kun sä pääset määrätylle levelille, suhuhan pumpataan sitten enemmän niin kuin rahaa, mutta joskus se idea voi lähteä vaikka 5 eurosta. Että se, mitä mä kiteyttäisin, että se mun mielestä niin kuin hyvin paljon monessa muissa bisneksessä mietitään vaan se, että paljon me saadaan rahaa, että me saadaan tämä näkyviin. Ja harvoin mietitään, mitä me tehdään, että me preikataan tämä. Ja ne on kaksi aika merkittävää eroa. Mä en sano siinä, että siinä ei tarvitaan rahaa, kun on näkyvyyttä ja muuta. Mutta juuri se, että vielä tästä ihmisen kekseliäisyydestä, että sitten jos ihminen on ilman ruokaa pari päivää, sitten sen on, jos ei sulla ole rahaa, sun on pakko ruveta keksiä, miten sä saat nyt jostain ruokaa. Meet sä nyt hakee mistä tahansa. Niin mä vaan sitä prosessia siellä taustalla. Et hyvin paljon, niin kun rakennetaan ilmiötä, niin bisneksessä on tavallaan se sydän ja se palo siellä pohjalla, jonka päälle sitten lähdetään jo heti miettiin ja mietitään näitä erilaisia vaihtoehtoja. Totta kai on viihdebisneksessä missä tahansa on hyvin erilaisia tapoja tehdä, niin en mä sitä kiellä. Mutta niin kuin lähtökohtaisesti siellä lähdetään jo miettiin aika isoa kokonaisuutta, että sulla on nyt se yritys, sä oot ton tyylinen yritys. Mikä olisi se sun media, missä sua pitäisi saada seuraavan 3 vuoden aikana esille?
ei niin, mikä ajatellaan äkkiä pelkästään niin kuin yritysmaailmassa, se, että tehdään yksi kampanja ja tuliko meille niitä klikkejä ja muita. Ja siinä mun mielestä on se dramaattinen ajatteluero. Silloin kun sä ajattelet sen pitkäkantoisemmin ja rupeat miettimään, että okei, no meidän yritys se olisi tommosessa mediassa. Me otetaan nyt seuraavan 3 vuoden aikana, me otetaan tavoite, että sä oot siellä pääuutisissa. Se voi olla crazy tavoite, eikä ikinä toteudu, mutta niin kuin, se on yhdenlainen tekeminen. Sitten on, että niin me ostetaan mediaa, niin missä mediassa meidän pitäisi niin kuin näkyä? Ja mikä olisi nyt oikeastaan se investointi? Laitaanko me heti nyt kaikki, me ollaan nyt saatu rahoittajilta se iso bumpsi rahaa, ammutaanko me kaikki vai splitataanko me tätä nyt vähän pitemmälle matkalle? Että me voidaan vähän tässä niin kuin pelata ja katsoa ja niin edelleen. Mm. Ja ketäs asiantuntija, tarvitaanko me tässä vai eikö me tarvitse, vai ollaanko me itse tarpeeksi hyviä asiantuntijoita? Niin mä en tiedä, kuulostaako tämä niin kuin siinä mielessä niin kuin tutulta, että se on sitä viihdemaailman niin kuin ehkä ajattelua enemmän, että siinä lähdetään miettimään sitten sitä kokonaisuutta siellä pohjalla silloin, kun tehdään ammattitasolla. No, se, niin kun, jos puhutaan huippustartupeista, niin niillähän on mukana nämä, niin kun, että okei, me halutaan luoda 100 millin bisneksiä, meidän pitää panna niin ja niin monta miljoonaa tuotekehitykseen ja meillä pitää todennäköisesti olla niin ja niin paljon kassaa käytössä, että me päästään sille tasolle. Se, että siellä on tietenkin mietitty, mitä se tekemisenä tarkoittaisi, mutta että kun me aloitettiin siitä puhumaan, että miksei sitä niin kuin budjettia ole, niin kuin jatkan sitä teemaa. Mutta sitten kun me mennään B2B-startuppeihin tai B2B-yrityksiin, ihan tavallisiin softa-yrityksiin, konsulttiyrityksiin, tämän tyyppisiin, niin monasti siellä on niin kuin kuitenkin enempi vähempi mietitty, että me tarvitaan siihen tuotekehitykseen fyrkkaa ja sitten me jotenkin niin kuin mystisesti niin kuin keksitään tapa niin tehdä. Ja välillä se onnistuu. Välillä siis on hyviä esimerkkejä löydettävissä, jossa on niin kuin kengännauhabudjetilla menty niin kuin iteratiivisesti pikkuhiljaa. Mutta sitten on sellaisia ideoita, jotka vaatii tietyn skaalan. Ja jos me mennään reaalimaailman puolelle, me ajatellaan tiettyjä, ja moni, ehkä moni startup, eikä ajatella jotain potkulautabisnestä vaikka, joo, niin kyllä sun täytyy saada tietty määrä niitä potkulautoja kaupunkiin, että se ylipäätänsä on jollain lailla järkevä business. Silloin sun täytyy olla tietynlainen budjetti todennäköisesti siihen markkinointiinkin, että sä saat sen nopeasti. Mm. Sä et voi niin mennä siihen, että sä odottelet niin 5 vuotta, että sä saat pikkuhiljaa se yhden kaupungin täyteen. Mm. Varsinkin, kun sulla on vielä ehkä kilpailu muilta toimijoilta, jolloin sun täytyy mielellään edetä niin, että sä otat nyt Berliinin ja sit sä otat Köpiksen ja sit sä otat Tukholman ja niin poispäin ja kiihtyvällä tahdilla. Niin kyllä sun täytyy niin kuin tavallaan budjetoida sinne, niin kuin, jotta siellä on niin kuin pelivaraa tehdä kyllä, asioita. Totta kai, eihän sulla, jos ei kassa kestä, niin eihän silloin tehdä niin kuin mitään. Mutta pointtina, että kun sä heitit vaikka ton potkulaudan ideologian, niin sitten sulla on 2 potkulautaa ja se toinen myy ihan sairaasti ja toinen ei myy mitään. Siitä mun kirjassa on kysymys. Sitten on se, että kuka ajaa sillä potkulaudalla sun mainoksessa tai tekee sun kanssa sosiaalisessa mediassa yhteistyötä tai miksi siitä voi syntyä se, niin kuin siinä monenlaista sattumaa voi olla, mutta kun sitäkin voi tehdä suunnitelmallisesti kuitenkin joka tapauksessa, että sä haluut erottaa sen sun potkulaudan nytten, että siitä tulee streetin kingein potkulauta. Joo. Niin silloinhan sun markkinointi PR-plan on ihan erilainen, kun sä teet potkulaudan, jota joku käyttää satunnaisesti ja sä et oikeastaan tiedä, kuka sitä käyttää, vaan sä periaatteessa roiskit rahaa ympäriinsä ja sä et oikein tiedä, mitä sä teet sillä potkulaudalla. Ja sit sä ihmettelet, miksi sun naapurin kaveri myy sitä ihan samaa, ihan älyttömästi. Ja tällähän me niinku usein tässä nyt käydään ruotsalaisten kanssa. Vielä kun sä puhuit tuosta rahoituksesta, niin itse ollut kanssa näissä Business Finland-keskusteluissa. Ja tää on siinä mielessä niinku käsittämättömän hauskaa, että myönnetään, että juu, sinne markkinointiin pitäisi saada sitä rahaa ehdottomasti nykyään enemmän kuin pelkästään siihen teknologiaan, koska immateriaaliset oikeudet ja kaikki tämmöiset kohoo koko ajan nyt joka puolella. Mm. Me ollaan totuttu siihen, että me osataan tehdä bisnestä, kun meillä on Mannerheimin tiellä kämppä ja pankki osaa sen arvostaa, mutta sitten kun puhutaan immateriaalisesta oikeudesta, joka voi olla älyttömän isotkin jossain kohtaa, niin me ei ymmärretä eikä niin kuin lainausmerkeissä tajuta sitä arvoa, mitä naapurimaassa osataan, ja se tehdään niin kuin nopeasti tuotteistetaan ja viedään eteenpäin. Se on brändi, joka on lähinnä
suunnittelu, brändisuunnittelutoimisto, joka myöskin vähän suunnittelee tuotteet, mutta sekin on ehkä ostettu jostakin ja niin. Tuotannot ja muut on ostettu jostain. Et me ollaan ehkä just siinä niinku tuotantopainotteisia ja sitten meillä ei enää riitäkään se effortti siihen niin kuin markkinointikerrokseen, mutta ruotsalaiset rakentaa sen niin kuin nurinpäin ja lähtee sieltä markkina edellä. Ne tulee sitten siihen tuotteenne ulkosta. Tuote on peruskunnossa, mutta sitä korjataan siinä. Ja sitten sama, että meillä on niin kuin, tulee aika usein harhoja näistä erilaisista, että joku toimisto sanoo, mikä on brändi. Niin ainakin mulle brändi ei ole se, että se on yksi kuva. Se on niin kuin älyttömän iso kokonaisuus kaikkeen. Mm. Brändi on se yritys, brändi on sen yrityksen tuotteet, ne on ne ihmiset, ne on ne kokemukset siitä, on se verkossa, on se tällainen face to face. Ja se muodostuu isosta kakusta. Mm. Sitten äkkiä tuo myydään sulle, että nyt me tehdään sulle brändi, kun mä teen käyntikortin, niin sehän on niinku mutteri sun tuossa työkalupakissa. Joo, oikeasti. Joo. Ja tässä on ehkä just se, kun mennään sinne niin kuin markkinoille tuloon, niin sä puhut kirjassa esimerkiksi siitä, että jossain vaiheessa sä pystyt kontrolloimaan sitä, mutta alkuvaiheessa niin sä et pysty kontrolloimaan, vaan sä joudut puskemaan sitä. Ja kun sä pusket, niin sun myöskin sä pusket erilaisiin kanaviin. Sulla on maksettua, sulla on ansaittua, sulla on omaa siinä mukana. Ja sun pitää myöskin olla niin kuin monikerroksinen. Se tarinan, jos käytetään termiä tarina, niin se tarinan täytyy toimia niin kuin mainoksissa, sen pitää toimia niin kuin lehtijutuissa, niiden pitää niin kuin kertoa samaa tarinaa eri kulmilla, koska niin mediat ja vaiheet ja muut on erilaisia. Kyllä. Eli ne kuvailee sitä samaa asiaa ja samaa ilmiötä, samaa tuotetta, samaa yritystä, mutta ne maalaa sitä pala kerrallaan, sitä yleisölle sitä kuvaa. Ja se ajatus siitä, että riittää, että sä teet yhden mainoksen ja luukutat sitä, niin ei tollaisessa tilanteessa ole mahdollista. Että se on sitten, kun sä oot päässyt huomattavan paljon pidemmälle, että sä oot siinä tilanteessa, että sulla on yksi, sä tiedät, että yksi vekotin toimii. Kyllä, ja kaikki haluaa siitä irti jotain. Niin. On se toimittaja tai asiakas tai jälleenmyyjä tai whatever. Joo, mutta erityisesti tuossa kohtaa, niin nää, kun sulla ei fyrkkaa riittävästi. Kyllä. Ja se joudut puskemaan sitä yleisöä, jossa siellä ei ole vielä suosittelumekanismit ei toimi, koska sä oot tuntematon ja kaikki ei puhu sun tuotteesta sun alalla ja näin poispäin. Niin se joudut puskemaan sitä niin kuin vaikuttajiin, sä joudut puskemaan sitä mediaan, sä joudut puskemaan sitä mainonnalla, niin sen pitää olla aika hyvin niin kuin funtsittu sen. Joo, ja toi on se ydin, mistä kirja nyt niin kuin periaatteessa käsittelee, että mitä kaikkea joutuu ottaa siinä huomioon ja mitä joutuu miettimään. Ja sitten vielä siinä matkan aikana, että vaikka sä teet jonkun pläänin, niin vaikka mä nyt tässä sanon, että lähinnä mä tarkoitan sillä, että tehdään pitkäaikainen plääni, että on jotain. Tässä on erilaisia trendejä aina tulee, että nyt vähän aika sitten rekryttiin älyttömästi dataspesialistia ja se pelastaa firmaa ja sitä ennen oli jotain luovaa johtajaa ja niin edelleen. Ja luova johtajahan aika usein, että se sitten maalailee ja systeemejä, mistään ei tule mitään, koska jos ei sulla oikeasti jotain plääniä, että sä lähdet tavoitteellisesti tekemään, sähän joudut sitä muuttamaan siinä jossain kohtaa, jos ei se lähde toimii. Ja niin kuin mainitsin sulle tuossa aikaisemmin meidän tuolla lämpiökeskustelussa, niin se vaikein ja se tärkein juttu on se, että kuinka kauan sä uskot siihen sun juttuun. Eli osaatko sä päästää siitä irti oikeassa kohtaa vai osaatko sä viedä sen tarpeeksi pitkälle, että se lähtee vetämään se sun juttu, mihin sä uskot. Oot sä sit startup-yrittäjä tai artisti tai mikä tahansa. Joo. Ja onko sulla oikeat ihmiset sun ympärillä, jotka ymmärtää, mitä sä teet ja osaa viedä sitä sun tavalla? Esimerkiksi mä voin olla jossain projektissa, niin mä voin olla väärä henkilö, koska joku ehkä henkilökemia ei toimi tai joku, vaikka mulla olisi kuin hyviä ideoita siinä. Ja sitten se flow sitten lähtee toimimaan ja niin edelleen. Ja se, että mitä sä haluut, kun sä teet sitä sun monikanavaista suunnitelmaa, niin sen ei ole pakko myöskään olla koko aika tiukkaa bisnestä, vaan se sunhan pitää niinku miettiä, kun sä mietit niinku kokonaisuutena, niin miltä sä haluat, että sun firma kuulostaa, tuoksuu, maistuu ja niin edelleen, tai minkälainen imago
me halutaan, että meillä voi olla, että mä en nyt puhu siitä, että sehän on niin kuin tavallaan hölmöä, että artisti puetaan jonkinnäköiseksi ja muuta. Se ei ole aitoa ja se tulee jotenkin jossain kohtaa kuitenkin läpi. Sä et voi toista niin kuin pakata väärään muottiin, vaikka sä teet mitä. Niin siellä pitää olla se sydän, se sun juttu siellä pohjalla. Sä haluut, että sulla on valkoista täällä ja niin edelleen. Ja siitä rupeaa muodostumaan sitä sun tarinaa siihen sun juttuun. Tai se sun härpäke tekee jotain hommaa, mutta sä teet sitä sydämellä, niin kerroksään siitä sun omissa kanavissa, viestiksään sitä sun markkinoinnissa myös mukana sitä. Ja se on oikeasti niin kuin todella vaikeaa hommaa. Et se niin kuin, et sit kun sitä tekee niin kuin sillain, niin kuin siinä mielessä ajatuksella, että sä teet jotain, tuossa oli juuri yksi mainonta, mitä pohdittiin yhdelle niin kuin asiakkaalle, niin me saatiin siitä rakennettua semmoinen, että se vetosi tunteisiin ja sitä jaettiin tosi paljon sosiaalisessa mediassa. Vaikka meidän pohjalla on ideologia, että me halutaan myydä sen asiakkaan tuotetta, mutta me kerrottiin se vähän eri kulmalla, vaikka samaan aikaan meillä pyöri toisaalla ihan puhdas markkinointi siihen liittyen, mutta se oli koneksenessa sanotuksen osalta, termistön osalta ja muuten, ja se tuki sitä koko juttua, ja sitten taas asiakas sai niin kuin goodwillia sille puolelle. Ja se ihan sama sitten vielä, että kun tuossa juuri se on kaikista tärkein, että sä saat itselle semmoisen tässä hirveä sekamelskassa, missä me kuitenkin niin kuin eletään, eli niin kuin mainitsit tuossa aikaisemmin, että meillä on ollut nämä valtamediat aikaisemmin, ja se on ollut aika siinä mielessä niin kuin yksinkertaista, helppo sanoa markkinointi, ei se ole ikinä, mutta se on ollut yksinkertaista, ostaa TV tai lehden tai radio. No nythän me ollaan niin kuin pirstaloiduttu ihan miljoonaan eri osaan, että et mä tavoitan sut, niin se voi olla niin kuin älyttömän monen mutkan takana, ja enää ei oikeastaan niin kuin mäkään en tiedä, onko tangokisoja enää, vaikka on tavallaan muussa bisneksessä, mutta niin kuin ennen sen tiesi seuraavana päivänä. Niin se vaatii sitä toistoa ja kaikkea, niin jos sä oot koko ajan tuuliajolla sen sun oman tekemisen kanssa, että nyt mulla on tämmöinen yritys, mä haluaisin, että se näyttäisi tältä ja tältä, ja sen ei välttämättä tarvitse olla yksi yhteen sen, mutta sä edustat jotain arvoja ja muita, ja sä haluat ruveta viemään sitä viestiä eteenpäin. Sitten sulla on siellä tuotteita ja kaikkea tällaista. Ja jos sä pääset sille osa-alueelle, että sä pääset sen määrätyn breakpointin yli, niin sulle tulee siihen kehälle, mitä mä tuossa alussa, niin rupeaa ilmestymään yhtäkkiä ihmisiä. Sieltä rupeaa seuraamaan sulla, ja se kehä voi olla mitä vaan, mutta se on jotain, ja sitten tulee jo asiakkaita ja ostajia ja kaikkea. Ja mitä menestyksekkäämpi susta tulee sitä isommaksi, se kehä koko ajan kasvaa, koska loppupeleissä ihmiset haluaa olla menestyjien kanssa tekemisissä. On se ala mikä tahansa. Koska ne haluaa olla siinä flowssa ja siinä glowssa ja olla siihen, päästä siihen mukaan. Mutta se on sitten se ääripää silloin, kun jos sä pääset ilmiötasolle, mikä on niin kuin hyvin harvinaista millä alalla tahansa. Mutta siis se on se ääripää ja sitten sulla on se startti. Mutta tähän väliinhan mahtuu miljoona sitten erilaista leveliä. Niin me tehdään yrityspäätteenä ihan yhtä lailla sosiaalisen niin kuin todisteen valossa päätöksiä. Me ostetaan niitä järjestelmiä esimerkiksi teknologiapuolella, mitä muutkin ostaa. Me ostetaan konsulteita, niitä ismejä, joita muutkin tekevät. Siis puhutaan social proofista, sosiaalista todisteista. Joo. Ja niin kuin aivan yhtä totta B2B-puolella. Ja tavallaan siinä tulee se, että ne menestyjät on niitä, joihin muutkin uskoo. Kyllä. Ja kun muut uskoo, niin me mennään sopuleina siellä. Näin me toimitaan. Mauno Koivistoa lainaten niin perässä. Ja nyt sitten kysymys on siitä, että mikä on se sun yleisös tai sun niche, jossa sä saavutat sen tilanteen, että siellä alkaa olla riittävästi niin kuin ryhmän, sosiaalisen ryhmän sisällä pöhinää, kyllä, jotta se rupeaa nostamaan. Ja sitten mä käyttäisin sana persona tai persoonallisuus, niin tuote, palvelu, teknologia, brändi, yritys, yrittäjä, miten sä haluat kuvata, niin se vaatii niin kuin tietynlaisen persoonallisuuden. Se ei tarkoita, että sen pitäisi olla hyvin erikoinen, mutta sen täytyy olla selkeästi erottuva muusta. Sen täytyy puhutella tiettyä ostajajoukkoa. Kyllä. Ja nyt me ajatellaan strategiaa esimerkiksi aivan liian usein niin kuin teknisenä asiana. Kyllä.
ja me ajatellaan, että se on tällaisia kilpailijoita. Joo. Ja sitten kun me katsotaan vaikkapa automaailmaa, niin joo, vaikka joku Volkswagen tai Toyota niin on erittäin hyvä auto, lähes niin kuin voittaa testejä ja niin poispäin, myydään paljon, niin silti porukka ostaa jotain muita merkkejä sen takia, että ne ei halua olla samanlaisia ei, kuin ne tyylisät, jotka sitä. Huonompia. Ja mulla on niin kuin tuohon semmoinen elävä esimerkki, että jossain vaiheessa olin yhdessä keississä, missä olin teknisen johtajan kanssa, keskusteltiin ja ekaa kertaa. Ja hänellä oli niin kuin tosi voimakas näkemys siitä, että se on nyt tässä softaa ja se on niin kuin maailman paras ja toimii kuin junan vessa ja niin edelleen. Ja sitten kun mä niin kuin sanoisin, että toi on niin kuin fine, mutta mitäs me kerrotaan siitä ja kaikkeen, niin se niin kuin ignorasi sen mun niin kuin haastamisen siinä kokonaan. Et sillä oli ihan täysin sokea piste ja mä olin ihan sokissa. Mm. Ja mä vertaan, sit kun mä kerroin sille niin kuin vertauksia, kun hän rupesi sitten miettimään sitä niin kuin vähän syvemmin, mä sanoin, että mä käytän vaikka elokuvateollisuudesta hyvää esimerkkiä, kun elokuvat digitalisoitu. Ja tässä on ollut taustalla erilaisissa kuvioissa niissä, niin sitten tuli erilaisia palveluntarjoajia ja siinä kohtaa se teknologia ratkaisi tosi paljon, että nykiikö se kuva ja pätkäseekö se elokuva ja kaikkea. No sitten yhtäkkiä jysähtää meteoriittimarkkina, tulee Netflixi ja siellä ei ole mitään niin kuin lainausmerkeissä pääasiassa näiden kanssa ongelmaa. Nyt tulee varmaan viesti, että jollain on ollut, mutta siis lähtökohtaisesti teknologia toimi niin kuin rajattomasti ja niin kuin hyvin. Joo. No mitä silloin, mikä sen jälkeen jää kilpailukeinoksi? Koska sen jälkeenhän tuli, nyt kaikki on tullut perään ja nyt mulla on käsitys, että mikään palvelu ei enää niin kuin pyi ja muuta. Sisältö. Sun kilpailukeino ei ole mikään muu kuin sisältö. Mennään siihen sisältöön ja ajatellaan vaikka musiikkimarkkinaa. Niin meillä on kuluttajat, jotka kuluttaa tietyn verran musiikkia ja joku genre rupeaa vetämään, niin sinne tulee enemmän muusikoita. Jossain vaiheessa yleisö rupeaa miettimään, että hei, tämä alkaa olla niin kuin koluttu. Kyllä. Ja sitten siellä on jossain autotallissa tai kellarissa joku bändi tai muusikko miettii, että tämä on niin, kuin niin nähty tämä räppiskene tässä jutussa, että tähän tarvitaan joku tuore kulma. Se tulee sillä tuoreella kulmalla ja se voi aika nopeastikin niin kuin heilauttaa aika paljon. Ensiksi jengi on silleen, että mitä hittoa, että mikä juttu tämä nyt oikein on, että tämä on jotain omituista. Mutta kyllä tämä aika hyvin svengaa. Ihan sama juttu. Voisi ajatella tuotteissa tai palveluissa, että vaikka siellä on hyviä tuotteita, niin pitää koko ajan hakea sitä, että mitä näiltä markkinajohtajilta tai niin kuin pääkilpailijoilta, mitä niillä jää näkemättä. Kyllä. He on sen oman menestyksensä vankeja, ne ei ota niitä kaikkia pieniä segmenttejä. Sulle riittää usein joku niche siihen, että sä tuut sinne, mutta se sun niche voi olla se kasvava niche, jolla sä valtaat sen niiden tontin. Ja viihdeteollisuudessa toi on, niin kuin, etenkin jos mennään vielä siellä nissessä niin kuin musiikkiin, niin sehän on niin kuin miljoona kertaa jo todistettu, että sulla tulee joku massa. Tästäkin jutellut erilaisten data-ihmisten kanssa, niin käytännössä uskallan heittää, että musa-bisneksessä nyt Suomessa tiedät, mitkä on ne genret, mihin sä heität sun tikat. Ne tiedetään ilman mitään tutkimusta. Ne on mennyt miljoona vuotta tässä. Nyt on ehkä hip-hop noussut sinne yhtenä niin kuin haarana niin kuin mukaan. Mutta jos sä tuotat näihin jotain, niin jos ei sulla niin kuin missään vaiheessa osu jotain, niin on jossain muualla kyllä vikaa, niin kuin lainausmerkeissä. Joo. Mutta sitten, niin kuin mainitsit juuri, että sitten kun siitä vaikka käsitellään nyt vaikka hip-hoppia, niin sitten kun sitä tulee joka tuutista ja koko ajan, niin se markkinointihan saturoituu ja me kyllästytään ihmisinä. Ja se on vähän kuin sulla joka aamu sitten joku toisi niin kuin pullan ja se pulla on aina samanlainen, sama kahvi. Niin kyllähän sä nyt haluat elämässä jotain muuta kokeilla. Ja silloin on niin kuin aina se mahdollisuus sillä niin sanotus niin kuin altavastaajalla, yllättäjällä tulla jollain vaikka punk-biisillä. Ja sitten se käsittämättömästi räjähtää joka paikassa ja se räjähtää sen takia, koska ihmiset on vaan niinku kyllästynyt siihen, mitä niillä on syötetty koko ajan. Mutta se, että mikä saa sitten sen, että se pääsee sieltä räjähtään, nyt eletään semmoista maailmaa, että se ei tapahdu yhdessä yössä. Kaikki on mahdollista. Edelleen mulle se on PR:n lottobisnestä. Edelleen sä voit laittaa eurojackpotin ja huomenna meillä on 90 miljoonaa, eikä tarvi murehtia. Mutta se on aika niissä kuitenkin niinku ajatella. Me ei kuulla koskaan niistä, jotka ei breikannut. Niin, sen takia me ollaan vähän vinoutuneet. Mutta jos tämmöinen punk-bändikin, niin ei se sieltä niinku yhdessä yössä periaatteessa tule. Siellä on sit säädetty keikkaa ja tavattu ihmisiä ja joku ryhmä kuunnellut ja suositellut. Mutta sitten yhtäkkiä, sit, kun sinusta on valtamassa, niin se on kasvanutkin ne ympyrät siinä, kun jollakin on ollut se idea. Niin se rupeaa olemaan jo aika iso vaikuttava ryhmä.
Ja sitten siihen ruvetaan huomaan, että okei, että totahan niin kuin digataan ja joku lähtee dikkaan nyt senkin takia, sit kun me ruvetaan saavuttaa niitä isompia massoja. Eli vaan niin kuin käytännössä noista malleista tuolla pohjalla, niin siis näähän on periaatteessa toimii missä bisneksessä tahansa. Totta kai se on sen bisneksen sit niin kuin ne pienet twistit siellä sisällä. Mutta silloin on niin kuin, itse kun konsulttina tässä on näitä tehnyt, niin sen takia mä aina haastan sit sen, joka on sen alan asiantuntija, niin mä vaan haastan sen ajattelemaan näitä vähän laajemmin. Niin sunhan pitää olla sitten asiantuntija, että onko se nyt se softa, mitä sä teet, niin onko se tekeekö kaikki nyt sitä, mä käytän nyt vaan termejä, kun mä en ole niin syvällä siinä bisneksessä, että kaikki tekee nyt sitä A-ta. Niin lähdetkö sä nyt rohkeasti tuomaan A ja B:n? Mutta miten sä kerrot sen B:n nyt markkinalle, että sulla on se, että lähdetkö sä tavoittelee heti, että sun pitää nyt huomenna kaikkien tietää, että markkinalla on tässä sun softa A:ssa se B, vai lähdetkö sä miettimään nyt, että okei, mä tuon tämän, mä otan siihen ehkä jonkun tunnetun henkilön mukaan tältä alalta, mä oon asiantuntijana kertomassa tästä asiasta ja mä muistan joka kerta kertoa mun B-tuotteesta, joka rupeaa sitten yhtäkkiä poriseen ja yhtäkkiä sä huomaatkin, että sä oot siinä kilpailijakentässä, niin kaikki säätää nyt siellä A:lla ja repii, mitä siellä on rahaa ja sitten sulla rupeaa tuleekin jo uusia asiakkuuksia jo sinne B:hen ja sun kilpailijat joutuu jossain kohtaa reagoimaan ja joutuu lähteä rakentamaan sitä B:tä kanssa. Mutta sitten me tullaan juuri, niin kun paljon puhutaan oman median rakentamisesta, niin eletään semmoisessa ihme harhaluulossa, että nyt mä mun oma media, vaikka sosiaalinen media, niin mä tänään rupean nyt kertomaan, että mulla on joku uusi tuote ja niin edelleen. Kun se saattaa vaatia, että siitä on vuosi kerrottu jo siellä. Ja periaatteessa artistitarinaahan se on ihan niin kuin samanlainen. Moni hittibiisi voi syntyä vuosi sen jälkeen, kun ne on julkaistu. Tai se kappale on esittänyt joku toinen tyyppi jossain toisessa yhteydessä, jolloin on huomattu se alkuperäinen lähde. Eletäänkö me sitten semmoisessa liian hektisessä niin kuin markkinataloudessa, että me ajatellaan se sit niin nopeasti niin kuin muissa bisneksissä, että sen pitää nyt sen takia tässä heti tapahtua ja olla tässä näin. Et kun se on semmoista pitkäaikaista tekemistä, että siinä vaiheessa rupeat sitä, uskallan jopa niin kuin vähän haastaa ja väittää, että onko se sitten teknologiabisneksi, että lähdetään sitä B-tä tekemään ja se halutaan pitää siellä salassa ja sitä jännitetään ja uskalletaanko me kertoa siitä, kun se pitäisi siinä vaiheessa jo, että me ollaan nyt tämmöistä. Ei totta kai liikesalaisuuksia kaikkia kannata kertoa, vaan kannattaa kertoa trailereita, mitkä on niin kuin, elokuvistahan valitaan, jos sulla on elokuva, niin sieltä pyritään ottaa trailereiksi semmoiset kohdat, mitkä tavalla tai toisella koskettaa sua jotenkin, että saa sulle sen sykäyksen aikaa, että sä menet leffaan. Mä käyttäisin tuossa semmoista, kun puhutaan startup-puolella puhutaan paljon product market fitistä, eli siitä, että sulla on tuote ja sitten sä löydät sen niin kuin markkinan. Ja mä ehkä lisäsin siihen väliin vielä sen, että miten sä kerrot siitä tai miten sä tavoitat sen markkinan. Ja nyt siinä niin kuin tuossa biisissä voi olla se, että se ei ole löytänyt sitä oikeaa markkinaa vielä silloin, kun se on ensimmäisen kerran. Siellä ei ole löytynyt sitä markkinaa, joka olisi ruvennut kuuntelemaan sitä biisiä ja niiden kaveritkin olisi kuullut sitä, ja nekin olisi ruvennut kuuntelemaan, ja ne olisi lähtenyt fanittaa, ja ne olisi kertonut sille radiotoimittajalle, että soita nyt tätä biisiä, ja niin poispäin. Eli se ei niin kuin lähde liikkeelle, koska sitä on, se biisi ei kuulu oikea porukka, tai juuri oikea tai porukka. Tai ajoitus on ollut väärä. Se voi olla ajoituskin, silloin ollaan siinä, että siellä on ollut ehkä jotain, se ei ole genrenä vielä, jengi ei ollut riittävän kyllästynyt siihen edelliseen. Kyllä. Eli se ovi ei ole vielä auennut. Ja silloin me tullaan siihen salaisuuteen edelleen, mä palaan siihen alkuun, että kuinka kauan sä uskot siihen sun tekemiseen. Koska se tekeminen, sun tekeminen voi myös sitten niin kuin ajoituksellisesti, siinä on monta kulmaa, niin kuin tuossa alussa keskusteltiin, että siellä on, että kauan sun kassassa riittää rahaa, se ratkaisee tosi paljon. Joo. Ja noille faktoille me ei voida mitään, että ne on osittain mitkä määrää, mutta se on sitten taas siinä suunnitelmavaiheessa ja kuinka pitkälle sä viet mitäkin, niin kuinka pitkälle sä uskot siihen sun tekemiseen, koska voi olla, että siinä ensimmäisessä lanseerauksessa sä et vaan tavoita sitä ryhmää tai se ajoitus ei ole jostain syystä oikea tai sitten sulla on joku mutteri, mikä sun pitää vähän vääntää johonkin suuntaan siinä sun viestissä, mikä ei vielä niin kuin resonoi siellä markkinassa. Ja sitten tokalla rundilla se voi ollakin, että se ensimmäinen viesti lähtee sieltä, niin kuin okei, nyt se lähtee niin kuin toimii ja miksi. Useinhan niin kuin juuri musabisneksessä on niin kuin tosi jännää, että sitten kun sulle se hitti tulee, niin sitten on niin kuin väännetty ja käännetty ja toistettu ja ei lähde mihinkään. Joo. Ja sitten yhtäkkiä niin kuin
sit loppupeleissä niin jonkun määrätyöajan jälkeen niin lähtee mittarit, kaikki niin kuin striimit ihan hemmetisti. Mm. Ja joku on jossain kolahtanut jollain, ja sitä ei kukaan tiedä mikä. Voisiko tässä ottaa tämän niin kuin koronan R-luvun, eli tässä on niin kuin vastaava, just, koska se kysymys on ilmiöstä, niin se leviää kuin virus. Niin. Ja itse asiassa me puhutaan K-luvusta, joka on tämän niin kuin viraalikoefisiensi tuossa markkinoinnissa, eli kuinka nopeasti yleisö kertoo eteenpäin, eli kuinka nopeasti sun asiakkaat tuo uusia asiakkaita. Eli siinä tapauksessa tuo R-luku on itse asiassa ihan niin kuin täysin validi niin kuin vertaus. Ja jos sulla se, voisi sanoa, että social distancing toimii vähän liian hyvin ja niitä kasvomaskeja on ja näin poispäin, niin se homma ei lähde, jos sulla on konversio eri vaiheissa, sen konversioluvut on pikkasen alle, niin se jää äkkiä sen ykkösen alle, jolloin se ei leviä. Joo. Tai se jää niin pieneksi, se leviä tosi hitaasti. Ja se, ne on pieniä ne viikkaukset, jotka voi nostaa sen, että jos sulla on kuitenkin tuommoisen, niin kuin sanotaan tuotteessakin, siinä on monta konversiovaihetta, sä kuulet ekan kerran, sä tutustut siihen tuotteeseen, käyt sen saitilla tai käyt katsoa sitä jossakin niin kuin Apple Musicissa, kiinnostaako se kuva sua, kuuntelet sitä biisiä niin poispäin. Mm-hmm. Sä et ehkä luultavasti sitä ensimmäisellä kerralla kuitenkaan edes välttämättä niin kuin lähde fanittaa. Me on todettu se, että biisejä joudutaan kuuntelemaan monta kertaa, että ne lähtee, osa biisistä on sellaisia, että ne lähtee heti, mutta ne kuluu tosi nopeasti soitos. Toiset vaatii niin kuin monia soittokertoja ennen kuin ihmiset lopettaa sen kanavanvaihdon radiossa. Kyllä. Ja nyt sulla voi olla täällä niin kuin monta tällaista pientä kohtaa, jos sulla on pikkasen se konversio alle. Niin kun kerrot nämä konversioluvut keskenään, niin sieltä äkkiä tuut siihen, että se kokonaiskonversio jää liian pieneksi. Tuossa sä, niin kuin mun mielestä mä itse kuulun tämmöiseen musiikkipäällikköryhmään, mikä niin kuin arvioi eri asemien soittolistalle lisättäviä biisejä ja kaikkea. Ja siellä tulee uusia biisejä, mutta suhteellisen paljon siellä pyöritetään niitä vanhoja ja siinä on määrätty metodi, miten sit sitä arvostellaan. Mutta siinä vaiheessa, itse joskus silloin 80-luvun puolivälissä, kun tuli paikallisasemia ja tuli tehty ohjelmia muutama vuosi muutamille asemille, niin siitä tehtiin niinku rakkaudesta lajiin ja mikä on hyvää ja niin edelleen. Ja kunnes tuli nämä mittaukset ja kaikki nämä ja pelätään, että ihminen lähtee kanavalta ja kaikki tämä homma. Niin mä väitän, että me tullaan palaamaan vähän semmoiseen siihen, miten mä sanoisin, tämmöiseen niin kuin uskaliaisuuteen, vähän riskejä, uusia biisejä ja kaikkea tällaisia, koska ihmiset on kyllästynyt, kun niille koko ajan syötetään sitä samaa tuupaa joka paikasta. Ja siinä ei ole niin kuin mitään semmoista yllättävää. Totta kai nyt on siinäkin ihmisiä jaettu, että sit sulla on 80s-kanava ja sulla on Coldies-kanava ja hittikanavat ja kaikkea. Että sullahan on kategorisoitu ihmisiä niin kuin nyt käytännössä niin kuin lehmiä erilaisiin siiloihin. Mutta kun meidän kulutuskäyttäytyminen on muuttunut älyttömästi, esimerkiksi mä Little plus 50-vuotias, niin mua kiinnostaa edelleen kaikenlainen niin kuin viihde. On se uutta, on se vanhaa tai jotain, niin mua ärsyttää, että mun pitää olla sitten jossain 80-luvun kanavalla koko päivä, koska se on historia hieno asia, mutta ei siinä kuulu elää. Mä haluaisin kuulla jotain uusia juttuja. Niin mun mielestä semmoinen kombinaatio olisi mulle nyt mun maailmassa täydellinen, mikä soittaisi niitä vanhoja ja ihan uusia ja kaikkea muuta, niin voisi olla menestys, kun tässä puhuttiin aikaisemmin, että joku tulee sieltä kulman takaa. Joo. Ja ihan varmaan niin kuin samaa softabisneksessä ja joka puolella. Kansantaloustieteen peruskurssilla niin aikoinaan, en muista enää lehtorin nimeä, mutta kuvasi sen näin, että jos sä oot niin kuin tosi nälkäinen, niin sä oot valmis maksaa marspatukasta niin kuin jonnin verran. Mä oon ollut Lapis vaeltamassa, jossa suklaalevy vaihtoi 100 markalla omistajaa, kun oltiin niin kuin viikko mettikössä, niin se kaveri, jolla oli se suklaalevy, niin se toinen maksoi siitä aika paljon, ja se maksoi siihen aikaan ehkä joku 5 kaupassa, eli se oli siinä joku mieletön preemio. Sitten se sama lehtori totesi, että okei, no mutta kuinka paljon sä olisit valmis maksaa siitä marssista siinä vaiheessa, kun sä oot jo niin kuin 10 patukkaa syönyt. Niin. Ja saat kahvilla, sitten pitäisi niin kuin saman tien kuluttaa, niin se voi kääntyä jopa negatiiviseksi. Se ihan täsmälleen sama liittyy tuotteisiin, erilaisiin vaikka konsultaatioismeihin, mitä myydään, tai
palveluihin tai näin poispäin. Eli jossain vaiheessa me kyllästytään. Joo. Me, niin kun asiat muuttuu bulkiksi. Ja kun ne muuttuu bulkiksi, niin menetään kiinnostus. Toinen ilmiö, joka on aina hyvä hahmottaa, niin on tämä Innovators Dilemma-kirjassa Christensenin kuvaama, että kilpailu aina menee siihen, että me tuodaan lisää featureita ja me mennään niin kuin äkkiä kilpailussa, mennään niin kuin reilusti yli sen, mitä markkina tarvitsee. Joo. Ja se avaa mahdollisuuden johonkin uuteen. Jos me ajatellaan tällä hetkellä vaikka älypuhelimia esimerkkinä, niin en mä tiedä, onko iPhone 12 mitään, mikä saisi mut vaihtamaan. Onko siinä niin olennaisesti mitään iPhone 7 parempaa esimerkiksi? Joo, siinä mä oon jossain siinä välissä. Mutta kova kuitenkin. Se brändi, niin kuin, brändi nyt käytetään, se imago on kova ja se taustahan on siellä rakennettu jo miljoona vuotta sitten, että se on lifestyle se puhelin ja niin kuin, et sit on niitä, jotka nyt haluaa sen uusimman version, koska ne haluaa olla sen liputtajia, ne haluaa olla siinä, kun sulla on niitä kehiä, niin niitä on tullut jo miljoona, niin ne haluaa olla siellä niitä ensimmäisiä, jotka kertoo ja sit se valuu sieltä niin kuin lainausmerkeissä alaspäin. Et siinä mielessä Applehan on niin kuin, mun mielestä se Steve Jobs olisi periaatteessa voinut tehdä Freestyler-kirjan, että sehän yhdisti nerokkaasti teknologiaan sisällön. Joo. Mutta mun pointti tuossa on ehkä se, että tässä on aukeamassa haasteella paikka. Kyllä. Ja se haasteja ei ole Samsung eikä se ole Apple. Ja sama jos me mennään autopuolelle, niin me ollaan ihan älytöntä, kun perheautot alkaa liikkua niin kuin 500 hevosvoimassa ja siitä eteenpäin. Että me ollaan niin kuin mitä järkeä on tehdä perheautoja, jotka pystyy, joista niin kuin alkaa suuri osa olemaan jo niin kuin lähemmäs 250 kilometrin huippunopeuden rajoitusta, joo, varsinkin vähän, voisiko sanoa, ylemmän keskiluokan pirssit, ja monissa niin kuin tehot alkaa riittää jo sinne niin kuin lähemmäs 300kin. Kyllä. Jos rajoittimme ottaisiin pois, ja sitten kuitenkin vain yhdessä maassa voidaan ajaa yli 130. Kyllä. Niin, mutta se kilpailu jauhaa tuohon suuntaan. Mutta samaan aikaan siellä syntyy ihan samalla kuin niinku musiikkigenreissä, niin syntyy markkinaa. Siellä syntyy sitten jollekin, rapissa on tullut nämä pari uutta kotimaista, nyt äkkiä muistan niiden nimiä, mutta jotka on niinku aivan erilaista kuin äskettäin. Ei mitään kauhean kummosia biisejä, mutta syntyy vaan siitä, että jengi alkaa kyllästyä siihen samaan, mitä kaikki muut on jauhannut. Kyllä. Ja tässä mä ehkä hakisin niin kuin myöskin niin kuin markkinointimielestä, miten sä tuot sit sun omasta tuotteesta ja palvelusta sen näkökulman esille sille yleisölle, joka on kyllästynyt tai ei ole halukas ostamaan sitä, mitä kaikki muut on kaupannut niin koko ajan. Niin, no oikeastaan siihen on niin kuin se... kun tehdään paljon markkinatutkimuksia ja kaikkea muuta, niin siitähän yleensä näkee kyllä sen, että millä markkina on saturoitu tavallaan, minkälaisella tuotteistuksella ja niin edelleen. Ja sittenhän on se, että kun sä lähdet viemään sitä sun omaa yritystä ja sun oman yrityksen tuoteportfolioa eteenpäin, niin hyvin yksinkertainen pohja on ekana, niin kuin sieltä, nämä on nyt ihan perusmarkkinointikirjoista, mutta mitä, kenelle ja miten. Mutta sitten niin kuin, että tänä päivänä mä lähtisin se ajattelemaan ekana siellä, että nyt mulla on niin kuin ihan konkreettisesti oma media hallinnassa. Ja mitä se on mulla meidän yrityksellä? Että onko se sosiaalista mediaa vai onko se sosiaalista mediaa ja sähköpostikirjeitä ja onko se sosiaalista mediaa ja meidän henkilökunta on siinä mukana. Kaikissahan henkilökunta ei ole mukana, ei kaikki jaa. Mm. Sehän on niin kuin törmännyt näihin, että ylempi johto laittaa käskyn, että kaikki laittaa LinkedInissä tämän meidän viestin. Niin se on eri asia, kun firma tiedottaa jotain ja kaikki firmassa laittaa sen viestin omatoimisesti eteenpäin, koska ne haluaa viestiä. Ne on ylpeitä, että ne on siinä firmassa töissä ja niin edelleen. Eli kukaan täti tai setä ei käske. Se on jo yksi taso, johon sä oot päässyt siinä sun yrityksessä, jos sä pääset sille tasolle. Ja susta halutaan viestiä ja niin edelleen. Eli ekana selvität itsellesi, mikä on nyt se sun media, koska se on siinä mielessä tärkeä juttu nyt ja tulevaisuudessa vielä tärkeämpi.
koska nämä valtamediat kuitenkin on pirstaloituneempia. Ja niin kuin ollaan käyty, että enää ei ole semmoista lainausmerkeisyyttä mediaa, joka on, vielä syntyy pieniä ilmiöitä, mutta kun niitäkään ei kaikki katso niin kuin onlineina heti, vaan sitä voidaan katsoa eri päätteillä eri aikaa, vaikka Vain elämää ja näin. Siellä on isoja yleisöjä vielä, mutta niitä on todella vähän, jos verrataan niin kuin aikaisempiin aikoihin. Ja vielä pienemmällä osalla on mahdollisuus päästä niihin mukaan, eli jos puhutaan vaikka taiteilijapuolesta. Mutta oot sä sitten missä bisneksessä tahansa, niin pura itselle satomeikseen, että ekana, että mikä on se sun media ja mikä on sitten se sun kyvykkyys tuottaa sinne sisältöön, niin kuin käytiin läpi, että jollakin se tulee luonnostaan ja niin edelleen, ja jollakin se ei tule kirveelläkään. Meitä on semmosia, jotka ei halua esiintyä videolla, ei halua puhua podcastista, ja kaikenlaiseen tässä on matka-aikana törmännyt. Ja niitä pitää sitten ratkoa. Ja haluatko sä olla sen, ja mitä sä menetät, jos et sä kykenevä esiintyä videolla, tai kuka teidän firmasta sitten esiintyy, niin kun me mennään ihan mikrotasolla nyt siellä omassa mediassa. Tuossa täytyy ottaa sellainen, kun siis erittäin paljon käytän aikaa YouTuben perehtymiseen. Joo. Niin, jos katsotaan huippu-youtubereita, tai siis menestyneitä, mä nyt en puhu niin kuin kymmenien miljoonien välttämättä, vaan mennään semmoisiin niin vähän nichempiin, mutta erittäin menestyneihin niillä puolella. Niin kun mennään heidän ensimmäisiin videoihin johonkin 3-4 vuoden taakse, niin nämä on ihan kauheat, aivan hirveät paskaa, aivan niin kuin tolkuttoman kauheata paskaa. Kyllä. Ja tämä on niin kuin monelle se pointti siitä, että ei kukaan ole luontainen esiintyjä useinkaan, vaan se vaatii sitä niin kuin veivaamista. Sä et tykkää puhua yleisön edessä ennen kuin sä opit siihen ja niin poispäin. Tämä on yksi, täällä pelkää, että sä voit kiduttamalla itseäsi hetken aikaa, niin susta voi tulla hyvä. Kyllä. Toinen, mitä mä ottaisin pointtina, niin on se, että varmaan tässä kohtaa moni rupeaa miettimään, että no, nämä podcastit, nämä on niin kuin ihan niin kuin eilisen päivän juttu. Että näitä, tosiasia on se, että me ollaan maailmallakin, ja Suomessa erityisesti, me ollaan vasta raapasemassa podcast-skeinen pintaa. Että tämä on se kohta, jossa niin kuin, jos mä ajattelisin varmaan niin kuin suurinta osaa päättäjistä, niin suurin osa ei kuullut koko ilmiöstä yhtään mitään. Kyllä. Ja ne, jotka on mielestään edelläkävijöitä, niin no, mähän kuuntelin ensimmäisen podcastin 3 vuotta sitten, että nythän tämä on jo vanha juttu. Kyllä. Me ollaan hirveän eri tasolla. Mä oon käyttänyt tuosta semmoista, että mulla on lähisukulaisen mies, joka on valitettavasti nyt jo poistunut keskuudesta, mutta tavattiin aina noin erilaisissa merkeissä silloin tällöin. Hän matkusti ihan ympäri maapalloa ja käynnisteli paperikoneita. Mä en ihan tarkkaan tiedä, mitä hän teki, mutta kuitenkin täysin eri alalla kuin mä. Ja sitten siihen aikaan tein sitten markkinointia ja sitten semmoinen artisti kuin Maria Kereu ja sen lanseerausta. En muista, mikä levy, eikä sillä nyt oikeastaan merkitystä, mutta heitettiin löylyä. Ja sitten vaan vaihdettiin, että ei olla pitkään aikaan nähty ja mitä sä oot tehnyt ja niin edelleen. Ja sitten mä niin kuin sanoin, että joo, mä oon nyt tässä 5,5 vuotta säätänyt nyt sitä Maria Kereun levyä ja sen niin kuin systeemiä, että tulee korvista ja ikkunoista ja ulos. Sitten kaveri heitti löylyä ja kysyi multa, kuka on Maria Kereu. Sitten mä olin, että okei, nyt sä oot niin kuin tosi ytimessä. Joo. Ja mä muistan jotenkin, aina mulla tulee, kun me aloitetaan uusi asiakasprojekti ja me avataan sosiaalinen media tai tehdään sitä. Ja sitten meillä on eka viikko mennyt, niin sitten asiakas laittaa viestiä, että eihän meillä ole ketään seuraajia täällä vielä. Ja kukaan ei puhu meistä mitään ja tuleeko tästä yhtään mitään. Siis todella pitkäjänteistä työtä, että sä niin kuin saat sen sun niin kuin viestin kiteytettynä, että se on niin kuin yrittäjänä tärkeä huomioida. Sitten mä vielä niin kuin tässä mä puran niitä, että edelleenkin mä kuitenkin kyseenalaistan sen, että oot sä sitten softabisneksessä tai autobisneksessä, niin ootko sä sitten kuitenkaan kyvykäs niin kuin itse sitä manageeraan sitä sun mediaa, mitä sä hallitset, koska edelleen se oma media sitten, kun se sulla toimii, ja on sulla siellä se 200 seuraajaa tai 1 000 000 seuraajaa, kun silloin meillä on bisneksiä, on asiakkaita, keillä on Suomessa 200 asiakasta B2B-puolella,
Ja jos me saadaan ne seuraan sitä kanavaa, niin mehän saadaan niille tosi nopeasti viestejä. Meillä on 100% markkinaosuus niin kuin näkyvyydessä. Et kun siinäkin on se aina haaste, että me mennään aina siihen, kun meille myydään vaan, kun se on 100 000 seuraajat. Sekin on hyvä ruveta niin kuin oikeasti itse vähän pohtia ja miettiä, ketäs mä nyt haluan. Ja silloin sitä kauttahan rupeaa syntyä myös se sisältö, koska sustahan, se on se sisältö, mitä susta ammutaan ulos, tai mitä sä kerrot sen yrityksestä tai tuotteista. Ja sen sitten niin kuin oikeasti perkaaminen, sitten, sehän on niin kuin päätoimittajan niin kuin tehtävää jonkun. Et on ollut keisseissä, missä on niin kuin johto sanoo, että kaikki nyt tekee sosiaalista mediaa, koska se on lukenut nyt jossain lehdessä ja kaikki tekee. Ja sitten kun on heittänyt kysymyksen, mitä tehdään, no ei silloin väliä, kunhan kaikki tekee, koska se on nyt inne. No sehän on yhtä sekamelskaa, joku laittaa sinne jäätelön kuva ja joku laittaa tuotekuva. Niin oikeasti niin kuin miettiä se, ja mä haluan vieläkin painottaa kaikille tälläkin katsojille, että ei me mennä vielä kuin vuosi kaksi, niin tässä rupeaa syntyyn erilaisille B2B-firmoille vahvoja medioita, ja silloin se on niin kuin suhteessa halpa kanava kertoa omista tuotteista ja visioista ja lanseerauksista ja niin edelleen. Sitten on, sitten on vielä niin kuin ansaittu media, niin tosiaan sitäkin kannattaa miettiä, että kuinka usein sä, mikä on se sun bisneksen se ansaittu media? Se ei välttämättä tarvitse olla Helsingin Sanomat, MTV3-kymppiuutiset ja niin edelleen. Ainakaan heti, jos ei se ole ilmi, jossahan sit susta halutaan tehdä juttuja. Mutta onko se niin kuin, että se on meidän alan tää lehti? Ja mitenhän meidän firma loisi sit hyvät suhteet sinne mediaan? Et jos meillä on jotain kerrottavaa, niin meistä kerrottaisiin siinä mediassa silloin ja niin edelleen. Ja mitä meidän pitäisi tehdä? Ja tiedotetaanko me meistä sinne mediaan niin tarvitse? Niin miettiä se niin oikeasti se oman, niin onko se sosiaali, onko se noita vaikuttajia vai onko se TV-puolella vai niin yleensä vaan niin pysähtyä siihen. Ja sitten ansaitulta puolelta niin vielä, mitä mä sanoisin siitä vielä, että sittenhän on erilaisia niin sun verkostot, sun asiakkaat ja kaikki, niin rupeaa vähän seuraa. Jakaako ne jotain sun juttuja vai onko ne niin kuin messissä? Ja sieltähän tulee myös syntyy tavallaan sitä arvostusta. Sitten on niin kuin ostettu puoli, että se on oikeasti oma taiteenlajinsa tänä päivänä. Eli helposti niin kuin PK-puolellakin ostetaan sitten, että ostetaan vaikka radiokampanja ja sitten ollaan niin kuin tyytyväisiä. Me tehtiin niin kuin radiokampanja, mutta sitten ollaan niin kuin epätyytyväisiä, kun se ei tullutkaan heti niin kuin jonoon, joka ostaa. Vaan sitten, että okei, mä ostan radiokampanjan, mutta olisikohan mun mahdollista tehdä jotain muuta yhteistyötä sen radioaseman kanssa. Ja mitä jos mä ostasinkin yhteistyötä? Ja sitten kun mä oon ostanut sen yhteistyön, niin mitäs mä kerron tämän yhteistyön mun omassa mediassa? Ja mitäs mä, saaks mä sitten tarinan kerrottua ansaitusmediassa? Kun mä vähän väritän sitä, tai niin kuin mitä mä sen sanoisin, värittäminen on ehkä väärin, mutta kun mä modaan sitä vähän erilaiseen kulmaan. Ja mitä jos mä asetan sen mun aikataulussa tohon kohtaan, ja sit mä teen tollain, niin silloin hirveän usein mä oon saanut juuri palautetta, että okei, että sä oot niin kuin makea juttu, että sä oot kirkastanut meille pohjalle sen punaisen langan, että me edelleen voidaan tehdä niitä lottoja, mitä me tehtiin aikaisemmin, kun eihän se estä sitä. Silloinhan sulla on paljon tukevampi sun talon perusta, kun sulla on joku punainen lanka, mitä sä teet siellä. Että sulla on, mulla mä teen omaa mediaa noin ja tässä näitä ostoja, mutta sitten tulee extemporea joku hyvä myyntimies ja mä myyn sulle Google-kampanja, ja tehdään Google-kampanja. No sehän lykätään sinne suunnitelmaan vaan sit päälle, jos sä koet niin. Ja sitten taas se moni asiakas niin kun sanoo sit sitä, että toisaalta nyt on ollut hyvä, että kun soittaa kaikenlaisia myyjiä, niin on itse rauhoittunut juuri siitä, että tietää mitä käytännössä, mitä itse haluaa tehdä. Ja se on niin kun omassa kontrollissa. Että sitten jos haluaa viilata sitä tekemistä, että mä haluan nyt vaihtaa sittenkin, että mä rupean tekemään YouTube-kampanjaa, niin mä päätän sen, eikä sillä tavalla, että joku myy mulle ja jollain alennuksella ja mä ostan sen ja mä en ole osannut hyödyntää sitä mun siinä portfoliossa, nyt mä puhun siitä PR-markkinointipuolesta, minkä enää mun mielestä ei saisi missään yrityksessä puhua, että meillä on myynti tuolla ja PR, se on niin kuin yksi iso möykky. Ja se, joka osaa sen pelin hyvin, niin varmasti palataan vielä niihin sun potkulautoihin, niin ne omistaa ne potkulaudat, mitkä liikkuu sieltä kaupasta. Ja sä murehdit sen sun potkulaudan kanssa, että nyt mä ostin Google-kampanjan ja kukaan ei ole ostanut sitä. Uskallan näin väittää. Joo, siinä tullaan siihen, että se tarinan kuitenkin pitää näissä eri kanavissa olla yhtenäinen. Niin puhutaan monikanavaisuudesta tai tänä päivänä saumattomasta monikanavaisuudesta. Joo.
jotka siis on hyvä hahmottaa, että multichannel ja omnichannel on eri asia. Omnichannel tarkoittaa sitä, että asiakas liikkuu eri kanavien yli ja silloin on tärkeää, että se tarina, ne kaikki tukee sitä samaa, ei toista sitä samaa viestiä samalla lailla, mutta ne tukee sitä samaa tarinaa, markkinointilupausta, whatnot, rekrykampanja on yhteensopiva sen mainoskampanjan kanssa, koska se sama ihminen törmää niihin kahteen, eikä kerro ihan eri kulmasta juttua. Multichannel tarkoittaa sitä, että sulla on monta kanavaa, mutta asiakas kulkee siiloissa. Juuri näin. Eli, tämä on vaan suomen kielessä niin kuin epäselvä, koska nämä suomen kielessä kulkee yhdellä samalla termillä. Kyllä. Sitten semmoinen yksi semmoinen aika iso sokea piste, mitä on huomattu, on juuri se, että jotenkin pidetään HR ja rekryä sit niin kuin omana prosessina näissä kaikissa. Ja sitten taas, että jos sä niin kuin teet noita suunnitelmallisesti ja mietit, niin sä mietit samalla sun työnantajamielikuvaa. Joo, joo. Ja mä tarkoitan lähinnä sitä, että etenkin softa-bisneksessä, mä oon ymmärtänyt näin, niin siellä on paljon myös tietotaitoa, mikä on aika kallista, kun sitä ei ole niin kuin saatavilla paljon. Paljon tietotaitoa. Mä tarkoitan lähinnä sellainen, että on siis tietotaitoa, ketä ei ole paljon tekijöitä. Ja silloinhan aina siinäkään tilanteessa, totta kai raha on aika ratkaiseva, kuinka paljon sä saat palkkaa, mutta sitten jos me puhutaan about samoista määristä, mitä me pystytään molemmat tarjoamaan, sitten rupeaa vaikuttamaan jo monet muut asiat. Onko sit firmasta hyvä meininki kentällä, onko siitä puhuttu, onko mä törmännyt siitä vai onko siitä tullut koko ajan negatiivista, että siellä työntekijöitä sorsitaan ja niin edelleen. Ja sitten pyritään niin kuin jotenkin paniikkikampanjana siinä, kun se rekry on päällä, niin ollaan sitten niin sitä tätä ja tota. Ja sitten kun se rekry ohi unohdetaan, se pitäisi ottaa siihen tekemiseen jo siinä kohtaa, kun sä mietit sitä sun omaa ostettua ja ansaittua, niin okei. Mikä se meidän firman, niin kuin, miten me kerrotaan meidän firman flowsta ja tämmöisestä, jos me ollaan niin kuin kasvun tiellä, että me saadaan ne parhaimmat pelaajat meille. Koska edelleen, kun sulla ne ympyrät kasvaa siinä, se vetää niitä parhaimpia pelaajia. Ne haluaa sulle siinä kohtaa töihin. Ehkä mä palaisin siihen persoonallisuussanaan. Joo. Ja tavallaan kysymys on siitä, että sulla on persoonallisuus, sulla on monenlaisia, niin kuin, sulla voi katsoa niin kuin yrityksenä, tuotteena monesta suunnasta, mutta se on kuitenkin kaikki viestintä viestissä samaa persoonallisuutta, vähän eri kulmista, mutta se on jollain lailla hallittua. Eikä sitä, että et niin kun, jos et sä hahmotat, kuka sä oot, niin silloin sä oot esimerkiksi pukeutumisen niin kuin ihmisenä, sä oot pukeutumisen suhteen epävarmassa, kokeilet erilaisia asioita. Se nähdään niin kuin usein nuorille, jotka hakee sitä niin kuin itteensä. Ja sama yritykset monesti ennen kuin ne pääsee siihen menestystielle, niin ne hakee itteensä, ne tekee erilaisia juttuja, mutta se ei ole ehkä niin systemaattista niin kuin persoonallisuuden hakemista. Mä sanoisin, että kuitenkin se on tärkeä, että tarina on vähän sama kuin se persoonallisuus. Mm. Että sulla on tietynlainen, tietyt asiat sopii sulle, tietyt asiat ei sovi sulle. Se on vähän samanlainen kuin sisäisesti kulttuuri, mutta tämä on niin kuin persoonallisuus kautta tarina on ehkä se ulkoinen asia. Joo, mutta nehän ei voi olla ristiriidassa. Ei. Sä kerrot toista tarinaa ulos, mikä sulla on siellä sisällä. Niin silloin sä oot feikki. Niin, juuri näin. Ja sitten se just tulee näin läpi. Ja sitten se tulee niin kuin monessa asiassa läpi. Et ne kaikki, jotka niin kuin tässä, tätä katsoo ja on kokenut sen semmoisen niin kuin menestyksen, flown ja muuta. Mä oon itse päässyt sen pari kertaa niin kuin mun uralla kokeen semmoisen, kun on niin sanottu, mä kutsun sitä voittavaa tekemistä. Et siinä on niin monta asiaa, mitkä on vaikuttanut siihen, mutta kun sitten se on semmoista niin kuin, sit sulla on niin kuin myyntikin, niin se vaan vetää sitten. Koska vaikka sulla on kuin huono tuote, niin ihmiset vaan haluaa tehdä sun kanssa niin kuin siinä kohtaa sitä yhteistyötä. Ja ne on valmiit maksaa siitä tuotteesta vähän enemmän, vaikka siinä nyt ei ole ne nipot ja napit kaikki vielä niin kuin 100%, mitä me halutaan. Meidän kulttuurissa on vähän juuri se, että me ei uskalleta kertoa eikä haluta mennä eteenpäin, ennen kuin meillä on 100 000 000% valmis se tuote, mitä meidän kilpailijat ulkomailla sitten taas jo rohkeasti vie eteenpäin ja niin edelleen. Yksi strategiakonsultti totesi näin, että amerikkalaisissa tuotteissa, amerikkalaisissa tarkoitti kansainvälisiä tuotteita, käy usein se, että kun sitä menestystä rupeaa syntymään, niin loppujen lopuksi tuotetta ei enää kauheasti tarvitse kehittääkään. Joo. Ja me ehkä niin kuin täällä ajatellaan liian paljon sitä tuotteen kilpailukykyä, nimenomaan ehkä yritysstrategia aina positioina tämän nykyään niin kuin puhtaasti rationaalisilla tekijöillä, mutta useimmiten on se markkinointi, että kun sä löydät sen, että mitä sä pystyt viestimään tietylle porukalle,
asian riittävän kiinnostavasti ja se tietty porukka näkee, että tämä on mulle niin kuin paras Kyllä. tuote tähän tilanteeseen. Sen ei tarvitse olla maailman paras. Kaikille se riittää, että se on paras tietylle porukalle. Sassat R-kioskiltakin sen pahvissa, pahvimukissa sen kahvin. Se ei todellakaan ole maailman parasta kahvia, mutta kun se on lähellä, niin et sä lähde sit ajamaan jonnekin Starbucksiin siinä kohtaan, eikö niin? Kyllä. Ja kysymys on siitä saatavuudesta pitkälti. Mun mielestä mä oon lukenut tuossa niin kuin David Ogilvin kirjoja, jotka mainontaa tunteen. David Ogilvi on niin kuin ehkä yksi historian menestyneimpiä mainostoimiston vetäjiä perustanut. Ogilvin mainostoimisto, joka kasvoi niin kuin mielettömän suureksi, ja hänen viisauksia parinkymmenen vuoden takaa, ja ne on täysin relevantteja tänäkin päivänä. Musta se hauska tarina on se, että hänellä on asiakkaita, joille kun se kampanja on lähtenyt toimimaan, niin sitä samaa on jauhettu 30 vuotta, siis 30 vuotta. Ja sitten kun me useimmiten niin kuin kyllästytään siihen asiaan aivan liian nopeasti. Sä puhuit, että kuinka kauan niin kun sä uskot siihen juttuun. Niin ehkä sen voi sanoa, että sit kun sä tiedät, että se toimii, niin sä teet sitä niin kauan, kun se toimii. Ja kysymys ei ole siitä, että kyllästytkö sinä. Mutta niin kuin Ogilvy sanoi, että amerikkalaisia kotiäitejä on kuitenkin aivan peevelisti. Ne ei ole vielä kuullut siitä saippuasta tai pesuaineesta tai jostakin. Niin sä jauhat sitä samaa viestiä uudestaan ja uudestaan. Kyllä. Ja artistin näkökulmassa, niin sulla on se tietty yleisö, se ne biisit vanhenee, mutta sä tuotat sille yleisölle suhteellisen samanlaista, tuttua ja turvallista, mutta sopivasti erilaista musiikkia Kyllä. vuodesta vuosikymmenestä toiseen. Tuossa toihan on ihan samaa filosofiaa niin kuin siinä pohjalla, että joka tapauksessa voi olla, että sitten mulla on juuri yksi case tässä menossa, mikä niin kuin julkaistiin 3 vuotta sitten biisi, ja se on nyt ruvennut ottaa tuulta niin kuin alleen, ja mä tiedän miksi. Mä oon yhtäkkiä lähtenyt striimaan, on siellä varmaan joku algoritmit mennyt jo, mutta se oli mun mielestä silloin jo hyvä biisi, ja se on edelleen hyvä biisi, ja tavallaan ajaton biisi, että kukaan ei tiedä, koska se on tullut. Ja ne on vähän semmoisia niin kuin käsitteitä, on vaan uskonut siihen ja vienyt niin kuin asiaa eteenpäin. Mutta se vaatii sen edelleen sen yrittäjän. Meillä on pieniä twistieroja silloin, oot sä PK-yrittäjä, oot sä yrittäjä siinä vai toimit sä monikansallisessa yhtiössä. Et siinä on kuitenkin siinä on määrättyjä pieniä eroja kuitenkin siinä riskin kannossa. Et PK-yrittäjänä sulla on aina sit se talo ja auto, niin ne oikeasti lähtee, eikä lähde duunipaikka. No, ja aiheuttaa sitä miettimistä jonkin verran siinä. Välillä mä oon huomannut, että se toimii just tässä päinvastaisesti. Eli isossa yrityksessä et uskalla ottaa mitään riskejä. Sekin että, on. Se on ihan oikein siinä. Et siellä on niinku ääripäitä niinku molemmissa mutta mä tarkoitan niinku juuri sitä, että mitä isompi se yritys on, niin sitä vaikeampihan se on periaatteessa. Se ei mene niin, että joku yksi henkilö sanoo jossain, että meillä on hyvä meininki tässä talossa. Vaan se valuu sitten niin kuin siihen taloon. Ja siellä on joko se hyvä meininki tai siellä ei ole se hyvä meininki. Totta kai on hyviä ja huonoja asioita tapahtuu niin kuin sisällä, mutta niin kuin kokonaisuutena. Mutta se, että sä saat sille yritykselle rakennettua sen imakon, että siellä on niin kuin hyvä meininki ja kaikkea muuta, niin tässä kirjassa juuri niin kuin käydään vaan semmoisia asioita läpi, missä on ollut niin kuin mukana, mitä siinä on tapahtunut, mitä on onnistunut, mitä on mennyt käteen ja niin edelleen. Ja halutaan niin kuin niitä ajatuksia vaan, jos se, joka jaksaa pysähtyä ja miettiä noita, niin niillä on oikeasti niin kuin merkitystä. Ja selkeästi nyt huomannut tässä, että niin kuin mä koen tämän niin kuin tosi rikkaana aikana itselle, että nyt tehdään sitten niin kuin lakitoimistoa, pankkia ja vakuutusta ja hautaustoimistoa ja kaikkea niin kuin todella rikasta aikaa. Ja oppii niin kuin tosi paljon niin kuin erilaisia twistejä, mitä on eri puolella. Ja sitten vielä niin kuin, se tekee niin kuin tosi siistiksi sen, että sitten vielä niin kuin, varsinkin silloin, kun on niin kuin hyvä asiakassuhde ja asiakas on avoin ja kokeileva, niin voidaan lähteä kokeilemaan eri puolilta erilaisia juttuja. Välillä huomataan, että okei, juman kautta tämä lähtee toimimaan. Ja välillä huomataan, että nyt se etääntyy tämä homma ja nyt joudutaan vetämään niin kuin erikseen. Sitten on keissejä, missä niin kuin joku pitää, että on ihan huuhaata, mutta en mä voi sille mitään. Voisiko ajatella, me pikkasen puhuttiin, kosketeltiinkin tätä ennen tuossa lämpiössä, mutta voisiko ajatella, että itse asiassa se on tavallaan nyt monella lailla jopa bisnesten uusjako menossa. Et meillä on tämä
1900-luvun massamedian, massamainonnan aikakausi hiipuu koko ajan alaspäin. Ja meillä on nämä digitaaliset, voisiko sanoa vaikuttajamediat, jos se näin sanoisi, yksittäiset ihmiset, joiden ympärille rakentuu omia mikromedioita, jopa niin kuin hyvinkin niin kuin isoja taloudellisesti niin kuin merkittävisiin kokoluokkaan nähden. Ja ne syö niin kuin perinteiset mediat, se kakkuu. Samaan aikaan meillä syntyy paljon enemmän niin kuin nissemedioita, jos mediat nyt hipsus haluaa ajatella, että mun mielestä monet, niin kuin, monet varsinkin B2B-puolella, tai jotka eivät ole niin kuin medioiden kanssa ollut tekemisissä, kokee median nimenomaan niin kuin on ainakin pönäkkänä massamediana, Hesarina, eikä, koska se on se media, mitä he kuluttaa MTV3:na, kun tosiasiassa media on se sitten vaikka se sun blogista tai kyllä, se yksittäinen TikTok-ihminen tai YouTube tai LinkedIn profiili tai whatnot, silloin kun sillä alkaa olla jonkunlaista niin kuin yleisöä. Kyllä. Niin nyt tässä on syntymässä sellaisia voisi sanoa medioita, joilla voidaan tavoittaa niin kuin ihan erilaisia kohderyhmiä. Samaan aikaan se, miksi B2B-puolella on tehty myyntiä ja B2C-puolella mainontaa, ei markkinointia, mainontaa. Ja siis välissä on oikeastaan niin kuin markkinointi ei ole, on jonkinlainen ylätermi kummallekin, mutta sitä ei oikeastaan tehty kummassakaan, niin nyt on tavallaan tilanne muuttumassa hyvin radikaalisti, ja mä väitän, että tällaisia isoja kuluttajabrändejä ei enää samalla lailla pysty syntymään, koska meillä ei ole enää niitä massamedioita. Samaan aikaan meidän niin kuin B2B-puolella niin pystyy syntymään tämmöisiä, voisiko sanoa, niin kuin globaaleita niissä megabrändejä, eli ei olla enää kiinni siinä paikallisessa pienessä, niin kuin, kenelle me jaksetaan niin kuin tennareilla ja autolla käydä myymässä, vaan mä esimerkiksi kuuntelin just yhdestä putkimiehestä, amerikkalaisesta putkimiehestä, joka lähti tekemään YouTubea, ja hänellä on nyt niin kuin 10 miljoonia näyttökertoja videoissa, ja sitten on tullut niin kuin, se rupeaa muuttumaan putkibisneksestä mediabisnekseksi. Äkkiä sieltä tulee se, tai vaikka en tunne siis tapausta, mutta osaan kuvitella vaikka huutokauppakeisari, niin mä väitän, että sillä on tullut jonkin verran myös rahaa niin kuin juontamisesta yleisesti, vaan sen jälkeen, kun hänestä on tullut julkisuuden henkilö, sen, että jos ajattelet, että se huutokauppa on ollut sulle se perusbisnes, niin siinä on varmasti syntynyt ilmiönä siihen ympärille muuta. Tosiaan en tunne enkä tiedä, mutta osaisin kuvitella, että näin siinä tulee käymään niin kuin nopeasti. Ja tämä antaa siis mahdollisuuksia yrityksille niin kuin aivan toisenlaisiin liiketoimintamalleihin, ja nyt mä en viittaa sitä, että susta pitäisi tulla media, vaan että se antaa sulle mahdollisuuden tavoittaa asiakkaita uudella tavalla, se muuttaa sitä ekonomiaa, jossa aikaisemmin olisi, että kuinka kauas myyjän voi lähettää, niin nyt varsinkin etätyöaikana me ollaan opittu myymään, että myöskin ostamaan, että kuluttamaan palveluita, konsulttipalveluita, niin on ihan ok 2020 loppupuolella ostaa etänä kuin 2020 alkupuolella, niin sä haluat konsultin sun neukkariin piste. Kyllä, mutta jos sä tuossa kun sä sanoit, niin ihan jos ajatellaan niin kuin viihdebisnestä siinäkin mielessä niin kuin etukärjessä, niin enää hän ei synny Michael Jacksoneita ja Bruce Springsteeneita ja muita. Ei ole sitä massamediaa. Ei ole enää. Mutta tässäkin, että siellä on kuitenkin ne tavat on siellä pohjalla ollut, että miten ne on rakentunut, niin mä väitän, että ne pysyy edelleen niin kuin samana, mutta tähän on tullut päälle oma media. Tähän niin kuin koko kakku ennen ei ole oikein ollut sellaista, että miten sä oot itse pystynyt kertomaan ja hallitsemaan sitä ja onko se kasvanut se oma media. Ja jos ajatellaan vaikka niin kuin viihdebisneksessä, niin jos sulla on levyyhtiö, sullahan ei ole pakko olla tänä päivänä, se voi olla joku markkinointiyhtiö tai jotain muuta. Et, niin kuin ihan tuossa meidän keskustelun alussa käytiin läpi, että arvokkaammaksi koko aika tulee, koska nythän tuotetaan vaikka musiikkia nyt enemmän varmaan kuin ikinä, niin nyt sitä maito on siellä kaupassa niin kuin 500 kilometriä ja sit sä menet sinne kärryjen kanssa, niin minkähän mä nyt ostan. Sehän on nyt se ongelma. Eli taas tullaan siihen, että nyt tarvitaan tosi paljon sitä PR ja markkinointia, että se maito jotenkin on
jotenkin se on sulle tuttu sit jostain, että onko se tullut, oletko nähnyt LinkedInissä jonkun sen mainoksen, onko joku media kertonut siitä vai onko sä postannut sen jostain ja mä sen takia otan sen. Joo. Ja siitähän on nyt kysymys, että miten sä manageeraat oman ostetun ja ansaitun median itse. Miten sä haluut, että sun viesti nyt missäkin tulee läpi. Mm. Tai sitten teet sä polun softafirmaan, missä nähdään, että sulla on siellä growth hacking polku ja siellä tapahtuu jotain asioita, mutta kun sun polulle tippuu sitten ihmisiä eri lähteistä, osa voi tippua sulle mainoksesta, osa voi tippua sun omasta mediasta, osa voi tippua sieltä ansaitusta ja sitten kun me mennään sinne ostetun puolellekin, niin kun sekin on muuttunut, koska mediatalot on periaatteessa hätää kärsimässä. Mm. Tällä hetkellä ei enää myydä, niin kuin asiakkaat on tullut valveutuneemmaksi, ne haluaa ostaa yhteistyötä, ne haluaa jo jotain muutakin kuin TV-spotin. Ne haluaa kytkeä sen jo niitten siihen tarinaan, mitä ne rakentaa, jotka on siellä jo niin kuin pitkällä tämän kanssa. Mm. Ja sitten on niitä, jotka on nyt vasta hyppäämässä tähän junaan. Mutta sen verran tämä on tässä muuttunut, mutta sitten taas se ihan pohja siellä, että miten tuommoinen supertähti on syntynyt tai muuta, niin se ei ole kuitenkaan tavallaan niin kuin muuttunut, että siinä on ollut joku palo sillä on ollut, sillä yrittäjällä on joku palo. On se nyt tarina, että on se maatalouyrittäjä tai mitä tahansa. Ja sitä hienommaksi se tarina syntyy, jos se on ollut niin, että se on viimeistä traktorin rengasta on viety pois ja se on menossa konkurssiin ja sitten se nousee sieltä. Mm. Ja se on pystynyt palkkaan ekan työntekijän ja sitten kolmannen. Ja tämä nyt ei ole vain yksi tämmöinen esimerkki kuva, miten voisi rakentaa, niin kuin yrittää rakentaa ilmiötä. Ja sitten sen paketoi ja rupeaa kertomaan sitä tarinaa eteenpäin. Tämä on se Jussi originaali. Ja tämä on se firma, mikä nyt myy 500 miljoonaa traktoria tänä vuonna jo. Mutta se lähti tästä ja sitten se säilyy kuin Fazerin sininen siellä pohjalla. Mutta sehän on monen vuoden sitten niin kuin prosessi, kun sitä kerrotaan. Jos puhut silleen käsikirjoittamisesta, ajatellaan vaikka Hollywood-käsikirjoitusta, siellä on tietyt perusformaatit. Kyllä. Ja se, mitä kuvitellaan, että säkin teet, niin tietyllä tavalla autat asiakasta muotoilemaan tai somistamaan tai mitä termiä sitten haluaa käyttää, käsikirjoittamaan sen tarinan niin, että siitä tulee kiinnostava, kun se kerrotaan eri tavoilla, eri medioissa, ehkä kymmenissä, sadoissa blogijutuissa, miten ne niin kuin täydentää sitä maailmaa. Kyllä. Ja palvelee sitä yleisöä tai parhaassa tapauksessa fanijoukkoa. Parhaassa, niin mikä se termi nyt sitten, viihdettä, jos se on fanijoukko ja se on missä bisneksessä tahansa, se on seuraaja tai nähdään joku kuruna tai ihan mitä tahansa, mutta siis tulee seuraaja, eli tulee taas yksi rinkilä siihen sun sydämen ympärille, jonkinlainen, joka lähtee tavalla tai toisella viemään sitä sun viestiä, joko ne vie sitä niin kuin suullisesti eteenpäin tai ne kertoo sitä jossain, mutta silloin sä oot jo saavuttanut jonkun tason sillä sun tekemisellä. Siihen uskoo jo joku toinenkin ja silloinhan se kertoo jo jostain niin kuin asiasta eteenpäin. Totta kai se isoin uskominen tulee siitä, kun joku on valmis vielä maksamaan siitä, mitä sä tuotat hänelle, on se sitten mitä tahansa. Mutta et vielä sitten, jos ei ajatella, mennään vielä sieltä sitten mikrotasolle se oma ostettu ja ansaittu, niin jos ajattelet, niin kun säkin oot, niin kun, tai katsoja, kun oot yrittäjä, ja ajattelet sitä sun hommaa, niin mieti tosi tarkkaan, miten sä sanotat sun biisin, eli sun yrityksen, tai sun yrityksen tuotteen. Koska hittibiisi on, niin kun etenkin tänä päivänä, kun varsinkin kotimainen musiikki on niin kun erittäin suosittua, ja on se sitten, vaikka se on kansainvälistäkin musiikkia, mutta mikä koskettaa isoja massoja, niin kyllä se on se sanotus siellä pohjalla, mikä vie sen suurimman prosenttiosuuden. Totta kai mä oon itse ollut semmoinen, että mä oon kuunnellut vaan kertosäkeitä ja niin edelleen aikaisemmin, mutta mitä enemmän on tullut kilometrejä, niin kyllä mä arvostan ja kuuntelen niitä tarinoita, mitä niihin biiseihin on laitettu. Ja se ohjaa mua aika paljon konsulttina, että mä niinku, kun mä meen asiakastapaamiseen, ja varsinkin ensimmäiseen asiakastapaamiseen, mulle kerrotaan jostain häkkyrästä, ja mä oon osa-alueella, missä mä en ikinä ollut ja muuta, ja mä kerron heti asiakkaalle, että mä en ymmärrä yhtään, mistä sä puhut. Haluatko sä puhutella mua? Miten sä puhuttelisit tuon niin kuin pari minuutin biisissä? Jos ajatellaan, että puolet siitä olisi kertosäkeet. Siis mä yritän sanoa sitä, että siinä on aika paljon kiteytetty siihen biisiin.
Niin, vai, mutta mä hain edelleen sitä asiakaskulmaa, niin kuin sitten se, mistä lähdetään niin kuin aika usein sitten sieltä ihan sieltä ytimestä sitten, että, joo, että sitten kun se asiakas ajattelee, että no, mutta tällainen, totta kai siellä on sitä omaa kieltä, mikä kuuluu siihen bisnekseen, ja edelleen, että se on taiteilua sitten, että sä osaat pyöriä siinä maailmassa, ja sitä tarvitaan siellä. Mutta sitten, että niin kuin, no haluatko sä kertoa mulle, mitä sä, niin kuin, ja sitten kun sitä jumpataan siinä, niin sitten tulee ne suomenkieliset, että no itse asiassa me myydään tätä ja näin. Joo. Okei, nyt mä tiedän tuon. No mikä se on teidän alalla, mitä on niitä termistöjä, mikä on hip ja hop ja kaikkea, koska mehän eletään, käytännössä me eletään koko ajan semmoisessa vanhassa ympyrässä, ja etenkin nyt kun me ollaan teknologiamaailmassa, niin siellä joku saattaa keksiä jonkun coolin sanan. Ja sit kun sä nappaat siihen sanaan kiinni, että mitähän tää nyt oikein tarkoittaa, että onko tää nyt jotain, muuttuuko maailma tai jotain muuta, niin sit yhtäkkiä huomataan, että tätähän ollaan tehty niin kuin miljoona vuotta, että ei tässä mitään ihmeessä, täällä on vaan uusi sana, okei, nyt mun pitää ottaa tää mun sanavarastoon, kun mihinkä yhteyteen mä menen puhun tai kertoon tästä, koska se periaatteessa korottaa vähän sitä kuulijakuntaa, että ne, jotka on tässä bisneksessä, niin ne rupeaa arvostamaan mua vähän enemmän, kun ne luulee, että mä tiedän siitä jotain vähän enemmän ja niin edelleen. Mm. Ja mulla on niin kuin, jos ajattelee tuota sanotusta, niin mulla on sitten niin kuin montakin hyvää semmoista niin kuin ihan elämän semmoista konkreettia esimerkkiä, että jos mennään niin kuin, mulla oli asiakaskeissi, missä me asiakas sanoi, mä en nyt sitä tarkemmin, ettei tuu mitään, mutta niin kuin kuitenkin oltiin poliittisella puolella ja liittyi vaaleihin ja kuvioihin, ja mä olin tekemässä tarjousta asiakkaalle, ja mun mielestä siinä oli kaikki niin kuin PR ja markkinoinnin kuviot, ja mun mielestä taas toi bisnes ei ole yhtään sen ihmeellisempää kuin artistibisnes tai jotain, siinähän sun pitää saada henkilöitä esille, se tulokulma ja asiat on hieman erilaisia ja pohjalla. Mä kävin puhelimessa sitä läpi, ja sitten asiakas sanoi, että muuten hyvä, että mä haluan kampanjapäällikön. Ja sitten se toisti sen 6-7 kertaa mulle, ja sitten mä sanoin, että kampanjapäällikön, mitähän mä teen nyt väärin mun tarjouksessa. Mutta se yhteisö ja maailma, missä hän oli ollut, niin siellä oli haettu sitä. Ja sitten mä vaan sitten sanoin, että saanko mä tehdä uudestaan sulle sen tarjouksen. Sitten mä tein määrättyjä pieniä muutoksia, ja mä muutin otsikon kampanjapäälliköksi ja tein kaupat. Mutta edelleen erittäin tärkeäksi tulee se sanotus. Ja se ei ole helppoa, se ei ole mulle helppoa eikä monelle, mutta jos mennään vielä musiikkipuolella, niin taisi olla Vain elämää ohjelmassa, vai missä se oli, kun yksi tunnettu artisti sanoi, että se yritti itse sanoa, että on kadulla paljon ihmisiä. Ja se oli sitä monta päivää miettinyt ja pohtinut ja se ei löytänyt. Ja sitten meni yhden kurun tykö ja sanoi, että miten sä sanot, että kadulla paljon ihmisiä, niin katu täyttyy askelista, oli tullut heti. Joo. Meillä on se kyky tai meillä ei ole sitä kykyä. Ja kun se osuu kohdalleen, niin, niin syntyy hittejä. Juuri näin. Mutta tätä mä, niin kuin, mä vertaan tota, niin kuin ihan samaa. On se softaa, on se lakibisnestä tai mitä. Et jos sä osaat siellä sanottaa niitä sun polkuja oikein. Ja se ei ole siis helppoa. Mä edelleen painotan, että se ei ole helppoa. Ja me kaikki ei osata sitä. Ja tässä kun sunkin kanssa lämpiössä puhuttiin, kun sä sanoit, että siellä sit syntyy tämmöisiä niin luonnonlapsia, jotka osaa sitä omaa mediaa tehdä ja se syntyy ja niitä lähdetään seuraamaan. Ja sama sitten semmoinen vieläkin, että juuri että aina mietitään, että videot pitää olla niin kuin miljoona budjetilla ja niin edelleen. Mutta joskus se voi olla hyvä juttu, että sä otat tuossa kännykän kadulla ja juttelet jengille ja se antaa sen feissin siihen sun juttuun. Ja se voi olla se juttu. Meistä ei kukaan tiedä ennen kuin me... Mutta se, että jos sä nojaat johonkin tietoon, mikä sulle kerrotaan, että aina sulla pitää olla miljoonan budjetin video ja tämän pitkä ja tämän pitkä, niin ethän sä ikinä sitä kokeile, jos et sä tee sitä. Ja mun mielestä se on niinku semmoista ikävää, mihinkä me ollaan menty tällä data-ajattelulla, että aina perustetaan, että sä et voi tehdä niin ja näin, ja koska on näin. Ja niin kuin mä kerroin juuri tästä radiopäällikköjutusta, että silloinhan periaatteessa kaikki yllätyksellisyys kuolee sun ympäriltä. Silloinhan sulle vaan tarjotaan sitä isoa saisee koko ajan, eikä mistään välistä pääse mitään yllättävää tapahtuu. Mä seuraan näitä markkinointiguruja, niin mä huomaan, että se game muuttuu koko ajan. Kun kaikki menee tekemään pitkää, niin osa rupeaa tekemään lyhyttä. Joo. Kun jo kaikki jauhaa blogijuttuun, niin osa lähtee tekemään videoa ja niin poispäin. Aina se, että porukka menee trendien mukana jonnekin, tarkoittaa, että johonkin jää tyhjä paikka. Ja jos se tyhjä paikka on semmoinen, jonne jengi on
joka on selkeästi, jossa kysyntä ja tarjonta ei sitten enää tule kohtaamaankaan, eli on vähemmän tarjontaa ja enemmän kysyntää, niin ne on niitä paikkoja, joita pitäisi hakea, mitä tulee sisältöön. Voitaisiin oikeastaan tässä kohtaa ruveta lopettelemaan, ettei käydä koko kirjaa läpi tässä. Kirja on tulos ulos 12.11. niin? Joo. Ja sen nimi on Freestyler. Suunnitelmia ja sattumia, voittava viestintä ja markkinointi. Ja sen saa ostaa se mistä? Tulee olemaan sitten niin kuin kaikissa mahdollisissa paikoissa saatavilla. Myöskin linkistä tuolta alta niin löytyy paikka, mistä voi laittaa jo, niin se toimitetaan sitten sulle kotiin sillä julkaisuviikolla. Joo. Ja hintakin oli muistaakseni 19.90, että maltillinen. Ihan, että... Joo, 114 sivua siinä on tiivistettyä asiaa. Ja Susanna Ruuhilahden kanssa ollaan tosiaan se yhdessä tehty. Ja tavallaan perustuu mun henkilökohtaisiin kokemuksiin ja niihin sitten lisättynä noin erilaista näkemystä, että Susannalla on myös tosi vahva toi viihdepuolen tausta, mutta on muutakin taustaa hänellä. Ja haluttiin tehdä kirja, joka kun on, niin kuin pohdittiin, että hirveän usein niin kuin koulussa on teoriapohjaisia kirjoja ja ne on aika boring loppupeleissä sitten, että niin kuin, nyt tehtiin semmoinen, niin kuin, mitä on käytännössä maailmalla tapahtunut elämän aikana, mitä niistä on oppinut ja miten niitä on soveltanut erilaisissa yrityskeisseissä, että ne on niin kuin toiminut hyvin ja sitten mä halusin sinne sitä, että elämä ei ole niin kuin pelkkää juhlimista, että siellä on myös niitä epäonnistumiskeissejä ja mistä ne on niin kuin mahdollisesti johtunut, mitä tehnyt oikein tai väärin. Että sitähän tämä meidän elämä on, että se on niin kuin onnistumista ja epäonnistumista. Et mä en ole tavannut yhtään henkilöä vielä sillä tavalla, joka olisi niin kuin tehnyt vaan pelkästään onnistumisia. Et ne, mitkä on menestynyt parhaiten, niin ne on tehnyt onnistumisia ja epäonnistumisia ja ne on kasvanut sen prosessin mukana. Ja tämä on niin kuin siinä mielessä... Niin kuin tämä ei ole mikään ennustekirja, että mä voin sanoa, että sun business lähtee siitä niin kuin nouseen, mutta varmasti nämä ennakkolukijat, mitkä meillä on sen lukenut, on niin kuin järjestäen ollut sitä mieltä, että todella niin kuin ravisuttava kirja siinä mielessä niin kuin yrittäjälle, yrityspäättäjälle ja sitten on pidetty jopa niin kuin johtamisen kirjana niin kuin ihan validina työkaluna. Siinä käydään paljon voittavaa tiimiä ja niin kuin sitä ajattelumallia sieltä pohjalta, mihin se ajattelumalli siinä niin kuin silloin perustuu. Tai mitä on käynyt, mitä on tapahtunut, miten sen on niin kuin ehkä itse kokenut siinä kohtaa ja mitkä on ollut niin kuin tärkeitä osa-alueita ja mitkä ei. Siinä mielessä ei mikään semmoinen manuaali, vaan jättää käytännössä lukijalle aukon siihen omaan itsenäiseen ajatteluun ja edelleenkin, että pysähdy sitten siinä sun bisneksessä, että jos mä tekisin noin ja käyttäisin tuommoista tapaa tai muuta, auttaisiko se vai eikö se auttaisi vai osaanko mä sitä vai tarvitsis mä siihen jonkun ehkä toisen auttamaan siinä ja nostamaan sitä, että edelleen ihan PK-yrityksessä se arkihan on käytännössä sitä, niin kuin tässä käytiin läpi, että mitähän ei tehdä, jos ei kassavirtaa tapahdu ja siellä, niin kyllä se yrityksen toimitusjohtaja yrittää pitää sen kioskin niin kuin pystyssä ja saada sitä myyntiä. Ja sitten se myyntityyppi taas on, niin kuin, tai myyntityypit ihan sama. Kuitenkin jos me mennään PK pienemmällä sektorilla, niin joutuu keskittymään siihen myyntiin, niin aika vähän näitä mietitään. Ainakin näin olen, kun olen törmännyt asiakastapaamisiin, niin ei näitä oikeastaan mietitty ollenkaan tältä kulmalta. Ihan samoja tarinoita myyjien pitää kertoa. Siis ihan samaa käsikirjoitusta. On siinä markkinointia, viestintää mukana. Viestintää se on se myynti, henkilökohtainenkin viestintä. Hei Marko, kiitos kun pääsit. Kiitos kutsusta, oli kunnia päästä tänne sun vieraaksi. Käykää katsomassa, linkistä löytyy linkki Freestyler-kirjan sivuille ja samaten laitetaan linkki siihen kirjan syntytarinaan. Voitte perehtyä siihen tarkemmin. Ja ei muuta kuin näihin sanoihin, näihin tunnelmiin seuraavan kertaan.